Me voitaisiin kyllä aloittaa, koska tärkeintä on nyt tänään kuulla erittäin hyviä esitelmiä. Ja on mukava nähdä, että olette päässeet tähän tilaisuuteen, jonka siis on järjestänyt Professoriliiton Itä-Suomen yliopiston osasto. Ja niin kuin näette tuolta ohjelmasta, niin teemana on luonto, ihminen ja kestävä kehitys, eli hyvin ajankohtainen aihe. Ja tämähän on itse asiassa nyt jatkumo eiliselle, koska eilen oli tämä ensimmäinen vaihe tuolla Joensuun puolella, missä pidettiin myös hyvät esitelmät, ja sieltä saadun tiedon mukaan niin keskustelu oli vilkasta ja esitelmät hyvää, ja muutenkin se tunnelma oli hyvin välitön ja mukava, eli hyvin positiivinen tunnelma, ja on siellä Joensuussakin hyvää. Hienoa nähdä. Marjallekin terveisiä ja kiitos vähän viestinnästä eilen. Ja lämpimästi teille myös tervetuloa kuuntelemaan, mitä täällä tapahtuu. Ja niin kuin hyvin nyt tiedätte, niin meillä on tänään siis Professoriliiton 4 kappaletta, siis Professoriliiton 50-vuotisjuhlaesitelmiä. Esittelen lyhyesti kohta heidät. Ja muutenkin myöskin muistanette, että 50 vuotta sitten lokakuussa 1969 perustettiin tämä professoriliitto, ja toki professoriliitolla on hyvin paljon erilaisia tehtäviä, mutta jos nyt joitakin nostan siitä ajatellen nyt tätä kokonaisuutta, niin sivistyksen vaaliminen ja tutkimuksen ja opetuksen edistäminen, ja onhan professorilla hyvin merkittävä rooli siinä yliopistoissa tehdä korkeatasoista tutkimusta, luoda kontakteja sekä kotimaahan että ulkomaahan, kerätä myös rahoitusta, koska nykytilanteessa niin se ulkopuolisen rahoituksen saanti on erittäin tärkeä. Mutta sitten ei pidä unohtaa sitä opetusta, joka perustuu siihen korkeaan tutkimukseen. Se on yksi. Ja toinen myös se, että on huomioiminen tämän yhteisen huomioiminen. Miksi me olemme täällä myös? Kertoa niistä tutkimukseen perustuvista tuloksista myös muille, pitää luentoja, järjestää seminaareja, tai niin kuin tässä tapauksessa nyt tämä sopivasti on tämä Professoriliiton 50-vuotisjuhlaesitelmä, niin kuulla, mitä täällä kaikkea tapahtuu. Joensuussa oli eilen hyvät katsaukset, nyt meillä täällä tänään, ja tuossa nyt näette tämän ohjelman, ja meillä on siis olemme huomioineet myös Itä-Suomen yliopiston eri tiedekunnat. Meillä on ensimmäisenä luonnon ja tieteen ja metsätieteiden tiedekunnasta professori Jukka Pumpasen esitys lisääntyvien metsäpalojen vaikutus maaperään. Eli hän siellä ja hyvin ajankohtainen ja tärkeä aihe. Sitten meillä on seuraavana 2 esitystä terveystieteiden tiedekunnan lääketieteen laitoksesta, eli professori Ursula Schwab siellä taaempana terveyttä ravinnosta kestävästi. Ja myös Marjukka Kolehmainen, mitä ruokaa, mikä ohjaa valintoja. Myöskin hyvä aihe. Ja olkaa myös aktiivisia näiden esityksen jälkeen, kysykää, kommentoikaa. Ja sitten myös 4. esitelmänä, siellä takana apulaisprofessori Arto Salonen, on taas yhteiskuntatieteellä kauppatieteiden tiedekunnasta, kestävyystietoinen transformaatio hyvinvointiyhteiskunnassa. Eikö se aika hyvä, kattava kokonaisuus? Mutta pitemmittä puheitta, niin vielä kerran teille kaikille lämpimästi tervetuloa niin täällä meidän Kuopion kampuksella, että myös Joensuun puolella. Mukava nähdä siellä ystäviä Joensuun puolella. Ja päästetään nyt sitten tämän tilaisuuden puheenjohtaja Pertti irti. Ja tässä loppuun, että sivistyksen puolesta yritetään viedä sitä eteenpäin. Mutta ole hyvä, Pertti. Kiitos, veli-Matti. Hyvää päivää minunkin puolesta ja toivotan teidät tervetulleeksi tähän meidän seminaariin. Pikkasen noista käytännön järjestelyistä voisin kertoa, että tämän tilaisuuden jälkeen meillä on sitten tuossa vielä musiikkiesitys ja vähän tarjottavaa, mutta sitä odotellessa kuullaan tätä tieteen tuloksia. Ja ensimmäisenä meillä on puhumassa professori Jukka Pumpanen.
ympäristö- ja pieteiden laitokselta lisääntyvien metsäpalojen vaikutus maaperään. Ole hyvä. Kuuluuko Joensuuhun ja näkyykö ihan hyvin? Kyllä. Hyvä. Aivan. Puhuja pitäisi siirtyä vähän, että me nähdään. Mihinpä? Kumpaan suuntaan? Siis, joo, sinne suuntaan, missä Pertti nyt on. Hyvä. Okay. No niin. Nyt alkaa kirkastaa. Mä mietinkin, että yleensä olet tottunut pitää luentoja tuolla puolella. Tämä on sitä mikrofonin tavoitteita. No ihan hyvä. Okei, no joo. Pertti kysyi multa luentoa tuossa kesällä, että tulisin puhumaan tähän seminaariin. Ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen aihe, joka kiinnostaa. Ja me itse asiassa tehdään tämä metsäpaloon liittyen, tai ollaan tehty viime vuosina aika paljonkin töitä. Meillä on tämmöinen ryhmä, jossa on eri yliopistoista yhteistyö. Kumppaneita on Helsingistä ja sitten on Venäjältä, semmoinen kuin Sukatsevi metsäinstituutti ja sitten myös Itävallasta. Jaha, okei. Okay. No miksi metsäpaloja? Varmaan jokainen on TV:stä nähnyt, ainakin minä näin eilenkin taas tuli metsäpalouutisia Kaliforniasta. Eli ne on nykyään joka kesä tai syksy. Yhä enemmän ja enemmän metsäpaloja, koska ilmasto on lämmennyt ja tämmöiset kuivuusjaksot lisääntyy kesällä ja loppusyksystä, joka aikaan saa sen, että näiden metsäekosysteemien herkkyys näille metsäpaloille kasvaa. No, tämä metsäpalo sinänsä ei ole tietenkään mikään uusi asia, vaan se on ihan perusluonnon kiertokulkuun kuuluva asia. Ja noin 1% keskimäärin metsäpinta-alasta palaa vuosittain ja on aina palannut niin kauan kuin metsä on ollut, koska se on yksi metsän tärkeimmistä uudistumistavoista. Eli se, kun puustoa tulee tarpeeksi ja tulee tarpeeksi sitä kuollutta aineesta, niin se on paloherkkä ja se syttyy jossain vaiheessa, kun salama iskee tai joku heittää tupakan natsan metsään. Eli pohjoisen havumetsävyöhykkeen, missä me eletään, niin sen tähän uudistumiseen kuuluu ne luonnontuhot. Mutta meillä Suomessa ja Pohjoismaissa tämä metsäpalot on, me ollaan ehkä vieraannuttu niistä, koska meidän metsähoito on ollut niin tehokasta. Metsät on hoidettu niin hyvin, tai miten se sanotaan, hyvin ja hyvin, mutta sillä tavalla, että siellä ei ole enää sitä kuollutta ainesta. Ja sen takia se paloherkkyys on ehkä pienentynyt. Ja sitten myöskin metsät ei ole verkosto on niin tiheä, että ne vähäisetkin metsäpalot, mitkä alkaa, ne saadaan nopeasti sammutettua. Ja meillä ei pääse syntymään tämmöisiä valtavia metsäpaloja täällä. Mutta yhtä kaikki ne näyttää lisääntyneen, niin kuin ehkä muistatte, Ruotsissa oli pari vuotta sitten paljon metsäpaloja. No mitä siinä tapahtuu, kun metsäpalo tulee? Siellä ainakin tietenkin puut kuolee, tai suuri osa puista kuolee siinä palossa, ja se vaikuttaa siihen, että kuinka paljon siihen maan pinnalle pääsee auringon säteilyä, koska ne puun latvukset varjostaa sitä maata. Ja jos siellä ei ole puiden latvuksia, niin tietysti sinne pääsee enemmän auringon valoa maan pintaan ja se lämmittää sitä kesällä. Toisaalta sitten talvella sinne pääsee enemmän lunta. Eli talvella se maan pinta on valkoisempi. Ja toisaalta se lumipatja myös eristää sitten, kun taas sitten semmoiset paikassa, missä on metsää ja lakusta, niin se lumipeitteen paksuus on ohuempi ja se vaikuttaa tähän energiataseeseen siinä maan pinnalla. Ja sitten kaikki tämä vaikuttaa siihen, mitä siellä maassa tapahtuu. Meillä
Me oltiin erityisen kiinnostuttu näistä ikiraudan alueista, koska suurin osa näistä pohjoisista haumetsista on ikirauta-alueilla. Meillä ei tietenkään ole ikirautaa Suomessa, mutta Siperiassa ja Kanadassa on. Ja se ikirauta sulaa, jos se pääsee lämpenemään. Ja se taas sitten vaikuttaa näihin erinäisiin kasvihuonekaasuihin, muun muassa hiilidioksidi, metaani ja typpioksiduuli. Koska siellä alkaa mikrobitoiminta, kun se pakastunut maa sulaa. Ja tässä kartassa näkyy se, että missä ne, mitkä on niin kuin näitä boreaalisia tai pohjoisia havumetsiä, missä mekin eletään, nämä vihreät alueet. Ja tuossa on sitten nuo ikirauta-alueet, jotka on näitä violetteja. Niin tästä nyt näkyy, että nämä yllätys, nämä boreaaliset metsät on pitkälti näiden ikirauta-alueiden päällä. Ja se on tosi tärkeää, mitä niille tapahtuu. Niille metsille sen kannalta, että myöskin, että mitä sille maalle tapahtuu. Ja meillä oli tämmöinen projekti, missä me mentiin eri puolille maailmaa tutkimaan näitä ikirauta-alueen metsäpaloja. Oli Kanadassa ja sitten oli Venäjällä, meillä oli mittausalueita, mutta sitten Suomessa oli semmoinen, missä ei ollut ikirauta-aluetta, meidän oma tutkimusasema Lapissa. Ja tässä on nyt muutama kuva tästä Värjän tai meidän Lapin mittausasemasta. Se kuuluu Helsingin yliopistolle, mutta me ollaan tehty siellä vuosikausia töitä. Se on täällä Venäjän rajalla, semmoisessa Värjän luonnonpuistossa, jossa ei ole metsää koskaan hoidettu tai hakattu. Ja opsan. Vähän herkkä tämä härveli. Eli tässä nyt näkyy, että miltä se metsä näytti metsäpalon jälkeen. Eli siellä oli suuri osa näistä puista kuollut ja kaatunut tuonne maahan, mutta huomattava osa puista kumminkin oli jäänyt vielä pystyyn. Eli se ei ollut ihan täydellinen se tuho. Mutta nämä kumminkin on sen verran vaurioitunut, nämä elonjääneet puut, että ne pikkuhiljaa siitä sitten kuolee. Joku sinne jää pystyyn, mutta josta sitten alkaa uudistumaan se uusi metsä. Ja tässä sitten näkyy, että miltä se näytti ajan kuluessa. Eli tässä se oli vasta palannut. Tässä oli suunnilleen 40 vuotta palon jälkeen ja sitten tuossa on tämmöinen 150-vuotias metsä. Eli se metsä palautuu sitten aikanaan. Ja puusto järeytyy ja sitten se jonain päivänä taas iskee uusi metsäpalo, josta se kierto sitten lähtee uudestaan liikkeelle. Ja miten se sitten vaikutti? Me oltiin kiinnostuttu erityisesti hiilivarastosta, koska hiili on tärkeä ilmaston kannalta, koska se hiilidioksidipitoisuus ilmakehässä vaikuttaa siihen, miten se ilmasto lämpenee. Ja tässä näkyy nytten maaperämittauksia hiilivarastosta 2 vuotta sen metsäpalon jälkeen, 42 vuotta palon jälkeen ja sitten vanhin oli 150 vuotta palon jälkeen. Ja tuossa näkyy, että erityisesti nuo karikekerros ja humuskerros, jotka on siinä maan pinnalla, niin niistä se hiili on lähtenyt. Et se on palossa menetetty sinne taivaalle. Sen sijaan tuolla kivennäismaassa, minne se palon vaikutus ei niin suuresti ulottunut, niin siellä ei juurikaan mitään muutosta ole. Eli me käytettiin tässä tutkimusmenetelmässä tämmöistä niin sanottua hienoa nimiä kuin kronosekvenssi, eli mentiin mittaamaan eri ikäisistä metsistä, jotka on palannut eri aikoina, koska ei me tietenkään voida odottaa 100 vuotta. Ei eletä niin vanhoiksi, että pystyttäisiin sitä samaa metsää mittaamaan monta kertaa. Ja sitten metsä, mikä tapahtui niille puustolle ja maan päällisille osille, niin siellä näkyy myös tuossa, että siellä vanhassa metsässä on niitä paljon tätä hiiltä siellä puustossa, rungossa. Mutta sitten näissä nuoremmissa tietenkin on vähemmän, koska sitä puustoakin on vähemmän. Ja tässä vastapalaneessa näkyy vielä sit se, että siellä oli pystyssä niitä
puita, jotka sitten myöhemmin kuolee sen palon vaikutuksesta kumminkin. Mutta se toipuu sitten aikanaan tuohon, kun ne puusto kasvaa ja se hiilivarasto kertyy. Sitten meillä oli tämä Kanada jossa meillä oli Ikirauta-alueen koealoja, jossa me mentiin tutkimaan näitä alueita 3, 25, 50 ja 100 vuotta palon jälkeen. Meillä oli myös siellä tämmöisiä, missä ei ole ikiroutaa. Että se ikiroudan raja kulkee suunnilleen niin kuin tässä tuolla Kanadassa. Tämä on Yukonin osavaltio, joka on siellä Länsi-Kanadassa. Ja sitten vastaavasti meillä oli Siperiassa keskellä tota laajaa Venäjän maata, niin toinen mittausalue. Oli sinänsä erittäin mielenkiintoisia paikkoja mennä, koska tuonnekin päästäkseen pitää ensin lentää Moskovaan, sitten lentää Krasnojarskiin ja sitten sieltä vielä lentää tonne. Ja sitten vielä mennä veneellä jokea pitkin, eli aika hankalasti saavutettavia paikkoja. Mutta erittäin mielenkiintoisia sinänsä niin kuin käydä. Tosin meidän hiilijalanjälki näistä retkistä ei varmaan ollut mitenkään pieni, eli tuotettiin sitten itse hiilidioksidia, kun lenneltiin. Mutta tässä se, miltä se näyttää käytännössä sitten tämä metsä myöskin siellä, tämä on muistaakseni Kanadasta, eli siellä on tuo vanha metsä, se oli tämmöistä mustakuusi metsää, muutenkin erittäin ränsistyneen näköistä. Se on semmoinen kitukasvuisen näköinen metsä, joka juuri ja juuri pysyy siellä ikiroudan päällä hengissä. Ja sitten tuossa palon jälkeen, tämä oli palannut vuonna 2012, niin näkyy, että siellä on näitä mustia puurunkoja. Jonkin verran on tullut jo pintakasvillisuutta, mutta se on tuollaan kärähtänyt tuo maanpinta. Ja sitten se alkaa pikkuhiljaa tuosta toipumaan ja tulee tuommoinen jäkälä peite sinne. Ja me otettiin sieltä maanäytteitä, kaivettiin ihan sinne ikiroudan pintaan asti ja otettiin maanäytteitä, tutkittiin, miten se on muuttunut se maaperä siinä mikrobiologisten prosessien johdosta. Ja nämä olosuhteet oli aika, sanoisinko, tukalia siellä Siperiassa, oli 30 astetta lämmintä kesällä heinäkuussa ja hirvittävästi kaikenlaisia hyönteisiä. Joutui pitää tämmöisiä mitä nämä nyt on, hyttyssuojatakkeja koko ajan päällä. Ja tuossa sitten meidän kollega Frank Berninger siellä kaivaa maakuoppaa. Otettiin maanäytteitä sieltä. Mutta tässä näkyy tämä, miten se vaikuttaa siihen ikiroudan sulamiseen, se metsäpalosta kulunut aika. Tuo X-akselilla täällä on se palosta kulunut aika ja sitten Y-akselilla on se niin sanottu aktiivisen kerroksen paksuus, joka tarkoittaa sitä sulaa kerrosta siinä ikiroudan pinnassa. Tuossa näkyy, tuolla näkyy sitä jäätä, että toi on ihan jäässä ja 120-vuotias metsässä se jää oli noin 20 sentin syvyydessä siitä maan pinnasta ja sitten kun mentiin sinne vastapalaneelle, niin se olikin jo melkein 1,5 metrin syvyydessä se jää. Eli se hyvin selvästi vaikuttaa siihen sulamiseen se palo, kun se maanpinta paljastuu sille auringonsäteilylle ja myöskin jos on vielä musta, jos siinä on sitä mustaa nokea, niin se imee sitä lämpösäteilyä siitä auringosta ja sulattaa tehokkaasti sitä. Se hiilivarasto näkyy tässä sitten, tuossa oli se vastapalannut metsä. Tämä tarkoittaa tämä O tässä, että se on orgaaninen kerros, eli se oli se kunttakerros siinä päällä palannut ja hiilivarasto siitä oli karannut. Ja sitten nämä muut kerrokset, nämä syvempiä maakerroksia, mutta siellä ei ollut hirveästi muutosta tapahtunut. Sitten meillä oli tämä verrokkipaikka, jossa ei ollut sitä ikiroutaa, tämä oli siellä etelämpänä Kanadassa, niin sielläkin se kunttakerros siitä palaa ja se hiili karkaa taivaalle, mutta se syvemmät maakerrokset ei niin hirveästi muutu.
Mutta se, mikä tässä on mielenkiintoista, niin se hiilivarasto on niin kuin valtavan paljon suurempi tällä ikirautapaikalla. Eli se jälleen kerran kuvastaa sitä, miten tärkeitä hiilivarastoja ne on ne ikirauta-alueet, koska se joka vuosi pakastuu sinne se kesällä tuotettu kasvimateriaali ja säilöytyy sinne. Eli jos me mennään sitä sulattelemaan sitten, niin se sieltä alkaa hajoamaan ja lähtee taivaalle. No me tutkittiin myös sitä, että miten se vaikuttaa sen organisen aineksen laatuun sitten se palo. Tämä on vähän hankalampi ehkä niille, jotka ei tämän asian kanssa ole tuttuja. Me tehtiin tämmöinen uutto sille maalle vedellä, alkoholilla tai siis etanolilla ja sitten hapolla. Ja se aineet, mitä siellä maassa on, niin ne liukenee eri tavalla näihin liuottimiin sen mukaan, kuinka helposti ne on käyttökelpoisia mikrobeille. Mutta se, mikä tässä kuvasta näkyy, että nämä helppoliukoset, eli nämä etanoli- ja vesiliukoset, nämä vaaleammat, niin niiden määrä muuttuu oleellisesti siinä palon jälkeen tuossa pintakerroksessa. Mutta sitten taas noi tummemmat sävyt, mitkä ei liukene, eli ne, jotka on vaikeasti hajoavia, niin ne ei taas hirveästi muutu. Ja varsinkin sitten täällä syvällä on paljon tätä tämmöistä, joka ei liukene. Eli tämä on, vaikka mä sanoin, että se, jos se sulaa se ikirauta, niin se lähtee hajoamaan. No, se ei ollut niin yksioikoista, koska kumminkin se on sen verran hajonnutta, että et se on muuntunut jo semmoiseksi kohtuullisen vaikeasti hajotettavaksi aineeksi, jota on suurin osa siellä syvällä. Eli se ei ole sillain niin kuin suoraan pakastunut, ne kasvut ei ole niin kuin sellaisenaan pakastunut, vaan ne on tietysti hajonnut siinä joka kesä pikkusen siitä pinnalta ja sitten taas jäätyy ja hajoaa ja jäätyy. Niin vuosisatojen ja tuhansien kuluessa sitten se muodostuu semmoiseksi humukseksi, joka on siellä. Eli sinänsä se oli kohtuullisen stabiilia se aines, mutta se pintakerros kyllä muuttui. No, tämäkin voi olla hankala tämmöisille, jotka ei näitä asioita tutkinut, mutta me tutkittiin tämmöistä tyyppi-isotooppia, joka kuvaa sitä tavallaan, että kuinka pitkälle se maa-aines on prosessoitu mikrobien toimesta. Ja siitä näkee sitten, että täällä pintakerroksessa oli myös huomattavasti eroja näiden eri-ikäisten metsäpaloalueiden välillä. Eli täällä on tämä vastapalannut, jos tämä oli huomattavasti erilainen kuin tämä kauan sitten palannut. Eli se muuttuu se kemiallisen aineksen laatu siinä palossa myöskin, koska se kuumenee ja sitten sieltä haihtuu tiettyjä yhdisteitä pois. Ja sitten se mikrobitoiminta muuttaa niitä. Ja toki sitten siinä tapahtuu muutoksia myös siinä suhteessa, että se karike, mikä tulee niistä neulasista ja muista kasvillisuudesta, niin se jää pois siinä palon jälkeen. Eli sen tätä nämä isotooppisuhteet on erilaisia. Et sen takia nämä on erilaisia nämä isotooppisuhteet tässä eri-ikäisissä metsissä. Mutta yhtä kaikki, niin se vaikutti siihen kemialliseen koostumukseen. Ja sit me tutkittiin sitä lämpötilaherkkyyttä, että kuinka paljon mulla on aikaa. Okei. Lämpötilaherkkyyttä, että miten helposti se hajoaa, jos lämpötila nousee. Niin me huomattiin, että se hajotuksen lämpötilaherkkyys lisääntyy siinä pintamaassa heti sen palon jälkeen. Eli se palo vaikuttaa sitäkin kautta. Ja sitten mikrobibiomassaa tutkittiin. Mikrobibiomassa tietysti pienenee, koska se palo polttaa sieltä ja tappaa ne puut. Ja suurin osa niistä maan mikrobeista on sieniä näillä alueilla ja sienet taas on riippuvaisia puista, puiden juurista. Eli kun puut kuolee, niin sienet kuolee myös. Ja siinä mielessä se mikrobimäärä muuttuu. Ja se sienilajisto muuttuu. Eli tuossa näkyy toi, kuinka paljon sieni- ja bakteerisuhde pieneni siinä maassa sen palon jälkeen. Eli kun ne sienet häviää sieltä, niin niiden suhteellinen osuus pienenee. Ja sitten vielä lopuksi tämmöinen
että miten ne nyt vaikutti siihen sienilajistoon ihan lajitasolla, niin me tehtiin DNA-analyysejä niille, että mitä siellä oli, ketä siellä oli, niin tämmöiset kotelosienit oli yleisin ryhmä vastapalaneilla ja sitten kantasienet ja sitten tuli muut. Ja kantasienten osuus nousi metsän iän kasvaessa. Ne kantasienet on niitä meillekin tuttuja sieniä, joita käytetään esimerkiksi ruokasieninä, ja ne on riippuvaisia niiden puiden juuristosta. Eli tämä kasvien tuhoutuminen vaikuttaa siis myös näihin sieniin ja mikrobilajeihin. Eli kaiken kaikkiaan yhteenvetona, siis sieltä palaa hirveän määrä hiiltä, jos metsäpalo tulee, ja sitten se muuttaa sitä organisaation laatua. Mutta kaikesta huolimatta se oli lohdullista havaita, että se ikiraudassa oleva hiili oli kumminkin aika semmoista stabiilia, vaikeasti hajotettavaa, että se ei sieltä niin kuin suinpäin lähtenyt hajoamaan, niin kuin me oletettiin. Mutta toki se kiihdyttää sitä hajotuksen lämpötilaherkkyyttä, sit se hajot, kun se metsäpalo tulee näiden kemiallisten muutosten takia. Ja sitten tietysti nämä mikrobimuutokset seuraa sitä metsäpalosta. Mutta se, mitä vielä sanoisin, niin että jos näitä metsäpaloja tulee yhä useammin, tiheämmin tulevaisuudessa, niin se vaikuttaa tähän hiilivarastoon siinä mielessä, että se hiilivarasto ei ehdi toipua siitä samalla tavalla kuin tämmöisessä harvemmassa syklissä, koska se aina palaa ennen kuin se ehtii sitten taas kasvaa, jolloin sitten se maassa oleva hiilen määrä jää pienemmäksi ja se on sitten ilmakehässä. Eli se on tämä ilmastonmuutoksen kannalta haitallista, jos näitä paloja on tiheämmin. Okei, tämmöinen. Tässä käytännön järjestelyjen takia varmaan on parempi, että otetaan kysymykset sitten loppuun, jos painatte mieleen niitä kysymyksiä, sitten otetaan puhujat tänne eteen ja voi kysyä sitten, kun meillä on tämä taltiointi. Ja unohdin tuossa sanoa, että meillä on vielä tuolla live-lähetys tässä ja sielläkin on kuulijoita, että tervetuloa vaan sitten siellä tietokoneiden ääressä kotona tai missä sitten seuraattekin, niin kuulemaan tätä seminaaria. Ja seuraavana meillä onkin sitten aiheen vaihto tänne terveyspuolelle ja professori Ursula Schwab terveyttä ravinnosta kestävästi. Ole hyvä. Kiitos paljon ja kiitos kutsusta tulla puhumaan ja tervetuloa minunkin puolesta ja erityisesti entisen opettajani toivotan tervetulleeksi, mukava nähdä täällä. Kun tätä otsikkoa mietittiin, niin en ajatellut silloin, se oli joskus kesällä, kun tätä pohdittiin, että mä ihan näin ajankohtainen olisi, että nythän tästä kestävästä kehityksestä on paljon puhuttu ja ruoan aiheuttamasta ympäristökuormasta. Mutta katsotaan nyt vähän, että miten se asettuu nyt sitten ravitsemussuosituksiin. Mä otan tuon esityksen tuolta. Noin, eli aloitetaan tällä tutulla ruokakolmiolla ja mä oon itse ollut tätä aikoinaan tekemässä 2014 alkuvuodesta. Tämä julkistettiin, joku saattaa muistaa ehkä semmoisen vanhan ruokakolmio, joka oli aika erinäköinen ja tätä nyt sitten muokattiin kuvastamaan ihan oikeasti sitä suositustekstiä, kun se aiempi ei ihan siitä se suositusteksti näkynyt ja tässä on tarkoitus tuoda esille sitä, että nämä kaksi alintatasoa
on niitä ruokia, mitä meidän pitäisi suosia. Eli täällä on kasvikset, marjat, hedelmät ja sitten viljatuotteista täysjyvätuotteet. Eli viljatuotteista ne vaaleat on nyt sitten tuolla sattumissa, tuolla on tuommoista ihan vaaleaa leipää esimerkiksi. Eli se ei ole niitä suositeltavia valintoja. Ja sitten tällä seuraavalla tasolla on sitten pehmeän rasvan lähteet, eli kasviöljyjä, niistä tehtyjä levitteitä. Ja sitten nämä kasat on pähkinöitä, manteleita, siemeniä, jotka on myös erinomaisia pehmeän rasvan lähteitä. Ja sitten maitovalmisteista täällä yleisemmin käytetyssä osiossa on sitten vähän rasvaset ja rasvattomat tuotteet. Ja näistäkin sitten ne huonommat vaihtoehdot, eli kovan rasvan lähteet ja rasvaset maitovalmisteet on täällä sattumissa. No sitten täällä seuraavilla tasoilla on sitten kalaa, siipikarjaa, punaista lihaa, kananmunaa, eli näistä sitten joka päivä jotakin. Tai sitten jos syö kasvispainotteisesti, niin valkokasvilähteet kuuluisi noihin sarakkeisiin. Ja sitten tosiaan täällä on tämä sattumat osio, että halutaan korostaa, että ruokavalio ei ole semmoinen, missä koskaan ei ole mitään poikkeavaa ja mitään semmoista, joka ei terveyttä edistävään ravitsemukseen kuulu, vaan kyse on siitä, että mitä me syödään joka päivä, jopa joka aterialle ja mitä me syödään silloin tällöin ja sitten on tosiaan nämä sattumat. Ja lähdetään liikkeelle tuosta pohjalta, eli kasviksista, marjoista ja hedelmistä. Ja minkä takia ne on hyviä siellä ruokavaliossa, eli niissä on runsaasti kuitua, vitamiineja, kivennäisaineita. Ja nämä on semmoinen ruokaryhmä, joka on aivan kiistatta osoitettu terveyttä edistäväksi. Mutta sitten kun on tehty tutkimuksia, että on otettu esimerkiksi vaikka antioksidantteja ja niitä lisätty sitten semmoiseen tavalliseen keskivertoruokavalioon ja katsottu terveysvaikutuksia, näitä on tehty laajojakin tutkimuksia kansainvälisesti myös Suomessa, niin mitään edullisia terveysvaikutuksia ei ole löytynyt valitettavasti joissakin tutkimuksissa, jopa negatiivisia terveysvaikutuksia. Muun muassa suomalaisissa tutkimuksissa keuhkosyöpäriski lisääntyy tupakoitsijoilla, kun he nauttivat beta-karoteenivalmistetta. Tämä on osoitus siitä, että siellä ruuassa siellä on todennäköisesti jotakin muutakin kuin mitä me vielä tunnistetaan, tai sitten me vaan tarvitaan nämä terveyttä edistävät aineet, jotka on tunnistettu, niin siinä luonnollisessa kontekstissaan, jotta ne sitten toimisi elimistössä niin kuin ajatellaan. Ja meillä on tässä kasvisten, marjojen ja hedelmien osalta vielä Suomessa tehtävää. Suositus on 0,5 kiloa päivässä. Eli 5-6 kourallista, josta noin puolet olisi hyvä olla kasviksia ja loppu sitten hedelmiä ja marjoja. Ja miehet saa keskimäärin semmoisen reilu 300 grammaa tämän ryhmän tuotteita päivässä ja naiset pärjää vähän paremmin, se on vajaa 400 grammaa, eli tekemistä on vielä tässä. Jos me verrataan italialaisiin, niin keskimääräinen käyttömäärä on noin 1200 grammaa päivässä, eli me ei olla eurooppalaistuttu ihan vielä tämän asian suhteen. Ja nyrkkisääntö, että joka kerta kun syödään, niin syötäisiin myös jotain kasvista, hedelmää, marjoja. Hedelmiä voi olla välipalalla, kasviksia, leivällä, ruuissa, salaattina, niin edespäin. Et jossakin muodossa niin se tulee täyteen. Ja tässä alla onkin Sydänliitosta saatu kuva, jossa on tuo 0,5 kiloa. Et voi ajatella, että siinä on vaikka tomaatti aamulla leivän päälle viipaloituna ja lounaalla on porkkana raastettuna. Mä välillä hävitän tämän pointterin. Ja sitten nuo keitetyt kasvikset lisäkkeenä. Iltapäiväkahvilla voi olla vaikka toi omena ja sitten päivällisaikaan salaatti lämpimän ruoan lisäkkeenä tai jos on esimerkiksi leipäateria, niin siinä kaverina. Ja iltapalalla tuosta nuo marjat sellaisenaan kiisselinä, rahkan, jogurtin kerran, miten niitä tykkääkään syödä. Eli siitä se 0,5 kiloa tulee täyteen, että ei se ihan hirvittävän iso keko ruokaa sitten kuitenkaan ole. No sitten siirrytään seuraavalle tasolle, eli ollaan tuolla viljatuotteissa, eli nimenomaan nämä täysjyvät tuotteet on niitä suositeltavia, koska mitä enemmän viljaa on kuorittu, niin sitä enemmän sieltä myös on ravintoaineita lähtenyt, niin kuidun lisäksi myös hurja joukko vitamiineja ja kivennäisaineita häviää, kun viljaa kuoritaan.
Ja suositus on naisille semmoinen 6 annosta ja miehelle noin 9 annosta päivässä. Ja tämä ei nyt tarkoita, että 6 viipaletta leipää tai 9 viipaletta leipää, vaan tämä on kokonaisviljatuotteiden käyttömäärä. Eli mitä se yksi annos on, semmoinen keskimääräinen noin 30 gramman viipale leipää on yksi annos. Puurossa lautasellinen onkin jo 2 annosta. Ja sitten näissä lisäkkeissä niin noin desi keitettyä lisäkettä niin on sit 1 annos. Et jos ajatellaan, että aamiaisella syö vaikka lautasellisen 4 viljan puuroa ja lounaalla on vaikka broilerikastiketta ja siinä 1 desi keitettyä täysjyväriisiä, niin se on jo 3 annosta. Eli naiselle jää siinä 3 leipäviipaletta ja miehelle 6 leipäviipaletta jäljelle. Tämä on se semmoinen suositeltava viljatuotteiden käyttömäärä. Ja tuo sydänmerkki ohjaa valintoihin sillä lailla, että silloin kuitupitoisuus on kohdallaan, suolapitoisuus on kohdallaan ja sitten näissä mysleissä ja muroissa niin myös tuo sokeri on semmoinen, joka monesti tulee ongelmaksi. Nämä myslit ja murot ei ole mitenkään olennaisia terveyttä edistävässä ruokavaliossa, mutta jos niitä tykkää käyttää, niin on äärimmäisen tärkeää, että se olisi silloin tuommoinen sydänmerkitty tuote, koska silloin parhaiten valitsee sellaisen tuotteen, joka todella sinne arkiruokaan sopii. Ja leivistä tosiaan 6 grammaa, 100 grammassa on tuo kuidun kriteeri, jolloin tuo merkin saa. Leivissä valitettavasti vaan kovin harvoin tuota sydänmerkkiä näkyy. Se johtuu siitä, että suolapitoisuudet tahtoo olla suurempia. Mutta täysjyväviljatuotteita on nykyään helppo valita. Niitä löytyy hyvin monenlaisina ja valikoima on tosiaan laaja. Et siitä ei pitäisi jäädä kenelläkään täysjyväviljatuotteiden käyttö enää kiinni. No sitten jatketaan tuohon rasvaryhmään. Ja rasvojen osalta on tärkeää kiinnittää huomiota tuohon laatuun. Eli jos mä hyppään nyt samantien tuohon alas, eli meillä tätä kovaa rasvaa, niin sitä on meillä ruokavaliossa edelleen erittäin paljon verrattuna tuohon pehmeään rasvaan. Eli kovaa rasvaa saisi olla korkeintaan 1/3 meidän käyttämästä rasvasta ja vähintään 2/3 pitäisi olla pehmeää. Arvatkaapa kuinka moni tähän pääsee tähän suositukseen. Miehistä 3% ja naisista 6%. Eli tämä kovan rasvan suositus, niin tämä on todella huonosti toteutuva suositus, kaikkein huonoiten. Mutta julkisuudessa meillä keskustellaan muun muassa sokerista, jonka käyttö itse asiassa aikuisilla on ihan suositusten mukaista. Että ongelma on lapsilla lähinnä välipalojen osalta, mutta kovan rasvan saantisuositus niin ei toteudu kellään yli 1-vuotiaalla ryhmällä Suomessa juurikaan. Eli tämä on kyllä semmoinen, mihin pitäisi kiinnittää huomiota. Eli me liian paljon käytetään näitä rasvaisia maito- ja lihavalmisteita, voita, voipohjaisia leipärasvoja, näitä oivariini, ingmariini, floorakultatyyppisiä. Ja sitten rasvaset leivonnaiset, varsinkin valmiina ostetut, niin tahtoo olla kovalla rasvalla tehtyjä. Mutta sitä pehmeää rasvaa me saataisiin sitten tuota kasviöljystä, niistä tehdyistä levitteistä, eli niitä sinne ruoanvalmistukseen ja leivälle. Ja täytyy muistaa, että ne sisältää näitä rasvojen osaisia rasvahappoja, joita elimistö ei itse valmista, eli ne on niin kutsuttuja välttämättömiä rasvahappoja. Ne on esimerkiksi niin kuin C-vitamiini, ne on vaan saatava ravinnosta. No sitten kala on hyvä pehmeän rasvan lähde, sitä suositellaan 2-3 kertaa viikossa. Ja sitten pähkinät, siemenet, mantelit on näissä ravitsemussuosituksissa nykyään mukana. Suositus pari ruokalusikkaa, eli kouran pohjallinen ja nimenomaan maustamattomina, että ei tulisi suolaa, ei olisi jukurtti- tai suklaakuorrutteita, tämmöistä ylimääräistä kovaa rasvaa siellä sitten mukana. Ja mikä merkitys tällä sitten on, niin se vaikuttaa tunnetusti sen kolesterolipitoisuuteen, mutta myös sokeriaineen vaihduntaan, matala-asteiseen tulehdukseen ja on osa verenpainetta, hallitsevaa ruokavaliota, muistisairauksien ehkäisyssä, luuston kunnon ylläpitämisessä ja myös uusimpien tutkimustulosten mukaan niin on yhteydessä myös lihaskuntoon. Eli mitä parempi rasvan laatu, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä niin on myös hyvä lihaskunto. Ja ikääntyneiltä on tutkimusnäyttöä, että
lihaskunto rapautuu hitaammin semmoisilla, joilla ruokavalion rasvan laatu on kunnossa. Eli tämä ei ole mikään pelkästään kolesteroliasia, tämä rasvan laatu, vaan vaikuttaa erittäin monipuolisesti aineenvaihduntaan. Sitten maitotuotteista, niin kuten äskeisessä diassakin tuli esille, niin se maidon rasva on kovaa rasvaa, eli maitotuotteet on hyviä tuotteita, mutta yritettäisiin välttää niitä rasvaisia tuotteita, jolloin me saadaan ne maitotuotteiden edut, mutta ei haittoja, eli ne on erinomaisia kalsiumin lähteitä. Me saadaan sieltä myös B12-vitamiinia, B2-vitamiinia, joka käyttää keskiverrosti Suomessa maitotuotteita, niin saa jodistaa noin kolmasosan maitovalmisteista, että se on myös keskeinen jodinlähde. Ja nämä suositeltavat määrät nyt, mitä ravitsemussuosituksissa on, eli näitä nestemäisiä noin 0,5 litraa ja juustoa 2-3 viipaletta, niin nämä on nyt on luustoterveyden kannalta, eli turvaa riittävää kalsiumin saantia. Eli valitaan tosiaan näistä nestemäisistä rasvattomat tai korkeintaan 1% rasvaa sisältävät ja juustoista sitten noin korkeintaan 17% rasvaa sisältävät. Jos kovin juustohammasta kolottaa ja tämä tuntuu semmoiselta mitättömältä juustomäärältä, niin meillä on markkinoilla myös muutama juusto, jossa maidon rasva on korvattu rypsiöljyllä, eli silloin se toimii sitten pehmeän rasvan lähteenä. No sitten kermojen osalta niin on tapahtunut pari viime vuoden aikana oikea räjähdys näissä suositeltavimmissa vaihtoehdossa, eli on kaurakermoja moneen lähtöön, soijakermoja, riisikermoja. Eli näissä on esimerkiksi kaurakermoissa, siellä on se kauran pehmeä rasva ja sitten siellä on yleensä rapsiöljyä vielä kaverina, eli näiden rasvan laatu on hyvä. Kermojen osalta on hyvä muistaa sitten se, että jos tuote on vatkattava, niin oli se maitorasvaa tai kasvirasvaa, niin se on aina kovaa rasvaa. Eli tuote ei vatkaudu, jos siinä ei ole kovaa rasvaa. Eli vatkattava kaurakerma ei ole pehmeää rasvaa, vaan siellä on yleensä sitten kovetettua kauran rasvaa tai jotain kovetettua rapsiöljyä tai kokosrasvaa tai jotain tämmöistä mukana. Mutta nämä, mitä esimerkiksi kastikkeisiin laitetaan tai kiusauksiin, nämä tämmöiset ruokakerman tyyppiset, niin nämä on erinomaisia vaihtoehtoja sitten korvaamaan niitä. No sitten kasviperäiset tuotteet, nämäkin on tullut rytinällä markkinoille. Muutamia vuosia sitten vielä näitä oli ihan vain muutama, mutta nythän näitä on joka lähtöön. Eli suurin osa näistä on kalsiumilla ja D-vitamiinilla täydennettyjä, ja nyt pari on myös sellaista markkinoilla, jossa on joditäydennys. Eli ne aika mukavasti sitten toimii maitovalmisteiden korvaajana ruokavaliossa, esimerkiksi maitoallergisella tai semmoisella, joka ei sitten maitotuotteita halua esimerkiksi ekologisista tai jostain muista syistä sitten käyttää. Eli se ei ole nykyvalikoimalla enää mikään ongelma, jos maitotuotteet haluaa korvata kasviperäisillä tuotteilla. Niissä on vähän vähemmän proteiinia, mutta nyky-Suomessa se meidän proteiinisaanti on niin hyvällä tasolla, että se harvemmin on ongelmat. Ainut, minkä mä näkisin ongelmana, minkä ryhmän, niin on hyvin ikääntyneet huonosyömäiset ihmiset, että heillä on tarpeen sitten, jos he vaihtaa tämmöisiin tuotteisiin, niin katsoa se proteiinisaannin riittävyys tarkemmin. No sitten mennään tuonne liha- ja kalaryhmään. Tämä on nyt vähän ateriarytmiasiaakin, että joka päivä on hyvä olla pääateria, jossa on jotain lihaa, siipikarjaa, kalaa, palkokasveja, mutta semmoinen täysipainoinen ateria, että se rytmittyy se syöminen, koska jos pääateria jää pois, niin sitten se helposti se ateriarytmi välipalaistuu ja ateriarytmistä tulee epäsäännöllinen ja se voi vaikuttaa sitten jaksamiseen ja vatsan hyvinvointiin ja hammaslääkärit toki tuo sitten hammasterveydenkin siinä esille. Eli sen takia on tärkeää, että meillä on tämmöinen täysipainoinen pääateria. Leikkeleistä löytyy erittäin hyvin nykyään noita sydänmerkittyjä tuotteita, täyslihatuotteita, joissa rasvan määrä on kohdalla ja suolan määrä on kohdallaan. No makkara tietysti meille suomalaisille tärkeä elintarvike kuuluu tähän ryhmään. Ravitsemussuosituksessa todetaan, että 1-2
kahtena päivänä viikossa voi korkeintaan olla, ja silloin taustalla makkaran rasvaisuus ja suolaisuus. Mutta makkara-ateriakin voi olla ihan hyvä ateria, jos siinä on runsaasti kasviksia, täyssyvää leipää, jälkiruokana hedelmä tai marja-annos, niin ei se mikään huono kokonaisuus välttämättä ole. Mutta jos ateria on se, että on kaksi grillimakkaraa ja siinä runsaasti sinappia ja ketsuppia eikä mitään muuta, niin sitten se on kyllä kaukana täysipainoisesta ateriasta. No sitten tämä kananmuna-asia, kun tässä me suomalaiset nyt erotaan muista maailman väestöistä, eli suositus on, että enintään 3-4 kappaletta viikossa, jos on verenrasva-arvojen kanssa ongelmaa, koska silloin on todennäköistä, että on perinyt semmoisen geeniperimään, että ravinnon kolesteroli imeytyy erittäin hyvin. Eli kananmunan keltuaisessahan on runsaasti kolesterolia. Mutta sitten jos veren rasva-arvot on normaalit, eikä ole sukurasitettakaan tämän tyyppisille asioille, saatikka sepelvaltimotaudille, niin todennäköisesti kananmunia voi syödä ihan huomattavasti suurempiakin määriä ilman minkäänlaisia ongelmia. Tämä on selkeästi semmoinen, että kun ollaan puhuttu tästä yksilöllisestä lääketieteestä, niin tämä nyt kuuluu siihen kategoriaan, että kaikki ihmiset ei ole ollenkaan samanlaisia ja sama ohjeistus nyt ei tämän osalta sovi kaikille ihmisille. No, tämä on pohjoismaista ravitsemussuosituksista, joka suoraan sitten suomennettiin näihin suomalaisiin ravitsemussuosituksiin, tämmöinen liikennevalotaulukko, ja tämä on tehty pohjoismaisen tutkimusnäytön pohjalta miettimään, että mitä nimenomaan Pohjoismaissa niin meidän pitäisi tehdä, että me saataisiin mahdollisimman hyvä hyöty ruokavaliosta sairauksien ennaltaehkäisyssä. Ja täällä lisäosiossa on kasviksia, valkokasveja, marjoja, hedelmiä, kalaa ja muita meren eläviä ja sitten pähkinöitä ja siemeniä. Eli näitä me ei käytetä vielä riittävästi. Ja tämä kalahan on nyt semmoinen asia, että me täällä Itä-Suomessa pärjätään vähän paremmin, mutta jos katsotaan vaikka pääkaupunkiseutua, niin kalan käyttö on nuoremmilla aikuisilla ja keski-ikäisillä huomattavasti vähäisempää kuin tällä alueella. No sitten täällä vaihda-osiossa on semmoisia ruoka-aineryhmiä, joita me määrällisesti Pohjoismaissa käytetään sopivasti, mutta laadussa on parantamisen varaa. Eli viljavalmisteet on edelleen meillä liian vähäkuituisia, eli pitäisi olla täyssyväisempiä. Ja tämä näkyy muun muassa kuidun saannissa yhdessä toki näiden kasvisten marjojen hedelmien kannalta. Että erityisesti miehet, niin meillä on kaukana kuidun saanti suosituksesta. Naiset pärjää pikkusen paremmin, mutta naisetkaan ei ole suosituksessa. No sitten rasvan laadusta sanoinkin jo, että tämä kova rasvasuositus toteutuu meillä äärimmäisen huonosti. Eli voita sisältäviä levitteitä, niitä tulisi mahdollisimman harvoin käyttää ja suosia sitten kasviöljyä ja kasviöljypohjaisia levitteitä. Ja samaan asiaan liittyy sitten nämä rasvaiset maitovalmisteet, eli vähän rasvaisia ja rasvattomia tulisi suosia. Ja sitten tällä vähennä-osiossa on sitten lihavalmisteet, punainen liha, lisättyä sokeria sisältävät juomat ja ruuat, suola ja alkoholi. Ja erityisesti nämä lisättyä sokeria sisältävät juomat on osoittautunut aineenvaihdunnallisesti äärimmäisen haitalliseksi tuoteryhmäksi. Et jo lapsilla on huomattu selkeästi sellaisia aineenvaihdunnallisia muutoksia, jotka altistaa sepelvaltimotaudille ja tyypin 2 diabetekselle, että jos näitä käytetään runsaasti. Ja aikuisilla tutkimusnäyttö on hyvinkin selvä. Eli juomien osalta pitäisi kiinnittää kyllä huomiota siihen, että näitä ei siellä ruokavaliossa ainakaan säännönmukaisesti olisi. No sitten vegaaniruokavaliosta on nyt ollut syksyllä julkisuudessakin, että se puolittaa ilmastovaikutuksen keskimääräiseen pohjoismaiseen ruokavalioon verrattuna, mutta tässä on nyt yksi tärkeä asia, mikä pitää huomioida, eli se ei ole ravitsemuksellisesti riittävä ruokavalio, sitä pitää aina täydentää. Eli vegaani ei pärjää ilman täydennyksiä. Nuo elintarvikkeiden täydennyksetkin, niin ne joiltakin osin on auttanut. Esimerkiksi kalsium on semmoinen, että jos käyttää näitä kasviperäisiä juomia,
niin esimerkiksi kauramaitoa, niin kalsiumia voi saada täysin riittävästi, mutta B12-vitamiini on semmoinen, johon ei tämä täydennysarsenaali tahdo vielä riittää, eli se pitää täydentää. Jodi- ja D-vitamiini on semmoinen, johon voi kun tämä häviää aina välillä tuossa, joihin täytyy kiinnittää huomiota. Ja sitten rauta, sinkki, B2-vitamiini, eli riboflaviini, niin nämä on semmoisia, joita myös varsin usein tarvii täydentää. Eli tämä on vähän kaksipiippunen juttu, että tämä on ilmastoystävällinen, mutta voidaanko me suositella sellaista, joka lähtökohtaisesti on ravitsemuksellisesti riittämätön. Et yleensä ravitsemussuosituksissa ei ole sellaiselle linjalle lähdetty. Mutta tämä keskustelu nyt jatkuu ja katsotaan, mitä linjauksia tässä nyt sitten tullaan ottamaan. No sitten tämä on edellisistä pohjoismaista ravitsemussuosituksista, eli ne julkistettiin 2013 sitten lopulta. Nyt päivitystyö on aloitettu, 2022 on tavoitteena julkistaa nämä, mitä tällä hetkellä päivitetään. Ja mä otin, täällä on tämmöinen hyvin monisivuinen taulukko, yksi, mä otin vain yhden sivun tästä esimerkiksi, koska täällä on joka ruoka-aineryhmästä käyty hyvin monipuolisesti läpi, että mitkä on terveysvaikutukset, positiiviset, negatiiviset, ympäristövaikutukset, samoin positiiviset, negatiiviset ja kommentit. Ja tämä on mun mielestä erittäin hyvin koostettu. Mä tuossa noin vuosi sitten tätä lueskelin tarkemmin ja mä olin hämmästynyt, että mitenkään niin kuin ajantasainen tämä edelleen on. Et jos jotakuta tämä aihe kiinnostaa, niin tuossa on tosiaan tuo nettisivun osoite, eli Pohjoismaisen ministerineuvoston sivulta löytyy tämä suositus, ja siellä on tosiaan tämmöinen 15 sivun pätkä näistä ympäristöasioista, ja tämä on mun mielestä erittäin onnistunut taulukko, eräs ruotsalainen tämän silloisen tutkimusnäytön perusteella teki. Eli jos me otetaan vaikka noi maitotuotteet tuolta, niin jos me vähennetään niitä, niin täällä on tuotu esille, että vähennetään silloin kovaa rasvan saantia, mutta sitten voi olla ongelmana, no kun mä taas löydän tämän, kalsiumin ja jodin saanti. Ja sitten ympäristönäkökulmista, niin kasvihuonepäästöjä voi tulla vähemmän, mutta sitten negatiivista vaikutuksista täällä on pohdittu nyt sitten laiduntamisen merkitystä ympäristön kannalta. Ja sitten täällä erityishuomiossa otetaan kantaa siihen, että on vaikea saavuttaa kalsiumin saantisuositusta ilman maitotuotteita. Tämä ei nyt enää Suomessa päde, tämä pätee monessa muussa maassa, mutta Suomessa ei nimenomaan tämän laajan täydennettyjen kasvimaitovalikoimaan kuuluvien tuotteiden johdosta. Mutta tosiaan tämmöinen erittäin ekstensiivinen taulukko on kiinnostuneille tarjolla. Ja sitten siellä on myös tämmöinen taulukko näissä kyseisissä suosituksissa, jossa on ihan katsottu sitten hiilidioksidipäästöjä. Ja nyt mä tähän ympyröin sitten näistä eri kategorioista punaisella ne, mitkä on ravitsemussuosituksessa semmoisia keskeisiä ruoka-aineita, ja sitten tällä kellertävällä sitten niitä, jotka kyllä sinne niin kuin istuu, mutta ilman näitäkin voi terveyttä edistävän ruokavalion koostaa, niin huomaatte, että kyllä ne täällä vähän hiilidioksidisemmassa ryhmässä, niin suurin osa näistä suositeltavista ruoka-aineista on, ja tuolla korkean hiilidioksidiryhmässä, niin ei siellä sit varsinaisesti ole yhtään, että ilman juustoakin voi terveyttä edistävän ruokavalion koostaa, ja sitten siellä on esimerkiksi voi näistä rasvanlähteistä on se täällä. Elikkä yhteenvetona, niin ravitsemussuositusten mukainen ruokavalio on myös ekologisesti edullinen. Lisätään kasviperäistä ruokaa, eli muistatte sieltä kolmiosta ne pari alinta tasoa, eli kasvikset, marjat, hedelmät ja sitten viljatuotteet. Valkokasvit on myös hyvä muistaa. Ja sitten nämä kauden tuotteet, eli Pohjoismaissa ravitsemussuosituksessa otetaan kantaa siihen. Mennäänpäs vielä tuohon edelliseen. Eli täällä on tuotukin esille nämä, että jos on
lämmitetty tämä kasvihuone tämmöisillä fossiilisilla polttoaineilla, niin silloin ne hiilidioksidituotto on suurempi kuin jos se on sitten tämmöisillä uusiutuvilla lähteillä lämmitetty. Eli tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten tämä kauden tuotteiden huomiointi esimerkiksi kesällä syödään niitä, mitkä silloin on parhaimmillaan ja syksyllä, ja sitten taas keväällä, kun meillä ei luonnosta tule mitään tuotteita, niin sitten esimerkiksi juurekset on kuitenkin vielä aivan käyttökelpoisia, kaali, tämän tyyppiset. Eli meidän on mahdollisuus valinnossa huomioida myös sitten tätä kausiajattelua. Ja sitten eläinperäinen ruoka, niin sen määrä pidetään kohtuullisena. Ravitsemussuosituksissa ei ole ylipäätään ajateltu, että eläinperäistä ruokaa nyt kovin määrättömästi käytettäisiin. Et esimerkiksi punaisen lihan osalta jo nykyisissä suosituksissa korostetaan kohtuullisuutta. Ja sitten yksi tärkeä asia on tuo ruokahävikki. Oli se ruoka tuotettu ihan miten tahansa, mutta jos se menee sinne biojätteeseen tai johonkin muuhun roskiin, niin se on joka tapauksessa ekologisesti ongelmallista silloin. Eli muun muassa ateriarytmi on semmoinen, että kun pidetään se säännöllisenä, niin silloin ruokamäärät pysyy kohtuullisina ja pystytään paremmin ennakoimaan meidän syömisiä, ja tämä osaltaan sit vaikuttaa muun muassa ruokahävikkiin. Eli tämmöisiä asioita ajattelin käydä läpi. Kiitos paljon. Kiitos Ursula. Tässä olikin onnellinen loppu. Eli terveellinen oli myös ympäristöystävällistä. Sitten meillä on seuraavana esittäjänä professori Marjukka Kolehmainen. Mitä ruokaa, mikä ohjaa meidän valintoja? Joo. Hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Kiitoksia kutsusta tulla esittämään. Tämä aihe olikin semmoinen, kun tässä sovittiin, että tästähän voisi puhua ravitsemustieteen näkökulmasta melkein mistä vaan. Ruoan ominaisuuksista aina tuonne suolistomikrobifloidan vaikutuksiin. Mutta tänä päivänä en puutu niihin, vaan puutun kahteen tämmöiseen laajaan kansalliseen tutkimusprojektiin, joka on tehty laajassa yhteistyössä eri yliopistoja ja tutkimuslaitosten kanssa. Me kuluttajat ollaan päivittäin erittäin monissa valintatilanteissa. Me tehdään päivittäin satoja, jopa tuhansia valintoja. Ja se, missä tilanteessa me niitä valintoja tehdään, vaikuttaa niihin valintoihin. Halusimme sitä tai ei. Terveystieteellinen näkökulma on tässä monille, suurimmalle osalle ihmisistä tärkeä. Eli ihmiset sanoo, että terveys on yksi tärkeimmistä asioista elämässä, heidän keskeinen arvonsa. Ja itse asiassa tuo ihmisten koettu terveys on tärkein yksittäinen tekijä, joka ennustaa sitten tyytyväisyyttä elämään. Mutta monissa tilanteissa, meillä on paljon sellaisia tilanteita, että me ei kuitenkaan tehdä valintoja tai käyttäydytä sitten ottaen huomioon sitä omaa hyvinvointia tai terveyttä. Yksi tämmöinen tilanne voi olla stressaantuneisuus. Eli esimerkiksi tässä toisessa tutkimuksessa tutkittiin tämmöisiä henkilöitä, jotka itse ilmoitti olevansa työperäisesti stressaantuneita pitkällä ajalla. Ja me tiedetään, että stressaantuneisuus nimenomaan silloin, tämmöinen stressaantuneisuus nimenomaan vaikuttaa meidän valintoihin, muuttaa meidän valintoja vähän vähemmän terveyttä edistävämmiksi. Toki kaikki stressi ei ole huonoa, vaan puhutaan semmoista eustressistä.
Eli esimerkiksi työ voi viedä mukanaan tunne, että saadaan paljon aikaiseksi, saadaan tehokkaasti tehtyä töitä, tehdään mukavassa tiimissä töitä ja se työ vie mukanaan. Ja silloin ei puhuta sellaisesta stressistä, joka välttämättä sitten vaikuttaa epäedullisesti niihin valintoihin. Mutta sitten taas näiden kahden stressityypin välillä se ero on kuin veteen piirretty viiva. Että jossain vaiheessa sitten voi tavallaan se työ viedä mukanaan niin, että joudutaankin siihen tilanteeseen, että ei enää palauduta riittävästi, joka sitten tavallaan tasoittaa ne tämmöiset lyhytaikaiset stressit. Eli puhutaan paljon tästä tasapainosta, että meidän pitäisi olla joka päivä jokainen kokee jossakin asiassa stressiä, mutta se, että sitten me huolehditaan sitä palautumisesta, on tärkeää monista eri näkökulmista meidän hyvinvoinnille. Tähän kokosin sitten siitä, kun myöskin puhutaan siitä, että tuommoinen pitkäaikainen krooninen stressi vaikuttaa siihen, miten meidän elimistössä aineenvaihdunta toimii. Ja on selvää, että tämmöinen krooninen epäedullinen stressi, se vaikuttaa siihen, että esimerkiksi meidän verensokeritaso tai glukoositaso, lipidimetabolia alkaa heittää. Ja lisäksi se lisää myöskin matala-asteisen tulehduksen tilaa, jotka kaikki altistaa sitten kroonisille taudeille pitkässä juoksussa. Eli sieltä löytyy semmoinen fysiologinen mekanismi, joka sitten liittää tuon stressaantuneisuuden, kun stressiakseli, eli tämä hypotalamus-aivolikisäke lisämunuaisakseli aktivaatio on pitkittynyt. Eli se pysyy siellä aktiivisena, kortisolitasot nousee ja puhutaan stressihormonista, joka sitten näitä vaikutuksia meidän elimistössä saa aikaiseksi. Mutta toisaalta tiedetään, että stressi vaikuttaa sinällään meidän syömiskäyttäytymiseen ja ohjaa meidän valintoja niin, että me valitaan enemmän sokerista, rasvasta, suolasta. Aivan tietämättä. Ja se tietysti on sitten tämmöinen epäsuora vaikutus, joka sitten voi lisätä esimerkiksi lihavuutta ja ylipäätään kuormittaa meidän aineenvaihduntaa. No me tutkittiin tässä tutkimuksessa nimenomaan stressin vaikutuksia syömiskäyttäytymiseen. Ja syömiskäyttäytyminen on sinällään äärimmäisen laaja termi. Ja se kuvaa sitä, miksi tai miten henkilö syö tai ei syö. Mitkä tekijät siihen vaikuttaa, minkä tyyppistä se syöminen on. Ja nyt jos katsotaan, sanotaan vuoden sisällä, että tämmöistä sanomalehtikirjoittelua tai naistenlehtikirjoittelua, niin siellä nousee kaksi selvää. Tunnesyömisestä on ollut paljon puhetta ja mielihyvähakuisuutta, mutta myös tieteellisessä kirjallisuudessa. Koko ajan enemmän tutkitaan nimenomaan sitä, että miten tämmöiset erilaiset kuormittuneisuuden tilanteet muutkin kuin se työperäinen kuormittuminen voi vaikuttaa tunnesyömiseen ja mitkä mekanismit sitä säätelee. Eli mennään aika syvälle neurologian alaa. Minkälaiset tekijät säätelee meidän mielihyväkeskusta aivoissa ja miten ne stressin aikaansaamat sokerin, rasvan, suolan lisääntynyt preferenssi, miten se vaikuttaa sinne aivoihin ja sitä kautta lisää sitten sitä mielihyvää meidän aivoissa. No tässä nopea vilkaisu näihin tuloksiin tehtiin. Elina Järvelä-Reijonen julkaisi tämän meidän tutkimuksen siitä lähtötilanteesta, ja siinä me nimenomaan nähtiin, että tuohon suurempaan stressaantuneisuuteen, kun me jaettiin se porukka, joka tähän tutkimukseen osallistui, jaettiin tämmöiseen kolmeen alajoukkoon, ja ne, joilla oli enemmän stressiä, niin heillä oli myös enemmän tunnesyömistä. He kokivat enemmän tämmöistä hallitsematonta syömistä. Heillä oli tämmöistä ruoan käyttämistä palkkiona, eli he ihan selvästi haki sitä mielihyvää siitä ruoasta. Ja toisaalta heillä oli vähemmän tämmöistä tietoista rajoittamista, eli pyrkimystä rajoittaa tiettyjen ruokien syömistä. Ja lisäksi heillä ei ollut oikein semmoista kunnollista ateriarytmiä, mitä tuossa edellisessä esityksessäkin tuli esille. Jos kiinnostaa, niin tässä välillä semmoinen mainospala, että Elina väittelee tuossa vuodenvaihteen jälkeen
tammikuun puolessa välissä, jos olette kiinnostuneita, niin sitten siellä voi kuunnella meidän intervention tuloksia, että miten näille henkilöille sitten kävi tässä suhteessa, kun he osallistuivat tuollaisen puolen vuoden interventioon. Todella on, yhdyn ensimmäiseen esittäjään, on tosi herkkä tämä. No, minkälaisia vaikutuksia me nähtiin sitten ruokavalion laatuun ja ruoan käyttöön tässä tutkimuksessa liittyen tuohon stressiin? Ei hirveästi, mutta että nimenomaan tuo täysjyväviljan kulutus oli niillä henkilöillä pienempää, jotka ilmoittivat tai kokivat tämmöistä subjektiivista stressaantuneisuutta enemmän. No, sitten me tutkittiin palautumista, unenaikaista palautumista verrattuna siihen päivän kuormittaviin hetkiin. Ja tässä me nähtiin sitten, että tämä parempi palautuminen liittyi parempaan ruokavalion laatuun. Tässä mitattiin ruokavalion laatua tämmöisellä indeksillä, jossa otetaan tietyt terveelliset ruokavalinnat huomioon. Ja sitten toisaalta alkoholin käyttö oli näillä henkilöillä vähäisempää, jotka tämän objektiivisen mittarin mukaan palautuivat paremmin. Eli nuo äskeiset tulokset liittyy kyselytuloksiin, ja tämä oli sitten sykevälivaihtelun mittarilla tehtyä tutkimusta, josta saatiin sitten objektiivista tietoa tästä palautumisen määrästä unen aikana. No, tällaiset tilanteet siis vaikuttaa meidän valintoihin ja siihen päätöksentekoprosessiin, mutta siihen vaikuttaa monet muutkin. Me ei tyhjiössä tehdä niitä päätöksiä. Siellä on se fyysinen ympäristö, johon äsken kohta puutun. Siellä voi olla taloudelliset tekijät, poliittiset, erilaiset kulttuuriset tekijät, jotka vaikuttaa niihin valintoihin, mutta siellä on myös yksilön henkilökohtaisia tekijöitä, jotka sitten vaikuttaa sen kulloisenkin tilanteen, minkälaisia valintoja siinä tehdään. Täällä puhutaan kognitiivisista vinoomista ja heuristiikasta, niin se kertoo meidän ihmisten pyrkimyksestä valita sellaisia asioita, jotka tuottaa meille välitöntä mielihyvää. Eli harvoin me ajatellaan, että jos minä nyt valitsen tätä tai tuota syötävää, niin minä sitten 20 vuoden päästä en saa sydäninfarktia. Vaan me halutaan sitä ruokaa, joka meille nyt tuntuu hyvältä, joka tuottaa meille sen mielihyvän nyt. Ja nämä tilanteet liittyy, ne päätöksentekotilanteet liittyy, silloin meillä on tämmöinen kahdenlainen päätöksentekoprosessi, joista toinen on tämmöinen automaattinen, nopeasti tapahtuva. Jos me ajatellaan, että me tehdään tosiaan satoja tai tuhansia päätöksiä päivässä tai valintoja, niin sen täytyy olla, suurin osa täytyy olla automaattisia, koska me ei kerta kaikkiaan meillä ole aikaa pysähtyä miettimään niitä kaikkia päätöksiä. Ja toinen on tämmöinen reflektiivinen. Automaattisen päätöksenteon hyviä puolia on se, että tosiaan että se on nopeaa, se on vaivatonta. Se on paikallaan silloin, kun me tehdään tämmöisiä rutiininomaisia tilanteita. Me ei tarvitse miettiä erikseen se, että mennäänkö me kadun yli vai eikä me mennä kadun yli. Jos meillä on meno sinne toiselle puolelle, me mennään. Me ei tarvitse sitä erikseen se pohtia. Se säästää meidän kognitiivisia resursseja, mutta toisaalta se on intuitiivinen ja emotionaalinen. Se tarkoittaa sitä, että tämmöiset erilaiset tilanteet, niin kuin esimerkiksi stressaantuneisuus tai joku semmoinen tilanne, joka kuohuttaa meitä, niin ne sellaiset tilanteet voi hyvin vaikuttaa siihen automaattiseen päätöksentekoon, ilman että me ajatellaan sitä erikseen. No, tämä reflektiivinen on sitten se, johon me vaaditaan niitä, että me pohditaan niitä valintoja, se on tietoista, sillä puolella me otetaan huomioon meidän arvoja, meidän tavoitteita, mutta toisaalta, jos ajatellaan ihan fysiologiselta näkökulmalta ja aivojen prosesseja, niin se on hidas ja vaivalloinen, ja sitten se on herkkä häiriöille. Esimerkiksi, jos on tämmöinen joku stressaantava tai muuten kuormittava tilanne. Ja on arvioitu, että 95-99% päätöksistä, valinnoista, me tehdään tuon automaattisen järjestelmän perusteella. No, tällaisessa laajassa kansallisessa Stop Diabetes-tutkimuksessa me sitten työpaikoille vietiin
tai vaikutettiin niiden työpaikkojen ympäristöihin, jotta me sitten ikään kuin haluttiin helpottaa niiden henkilöiden tekemiä valintoja siellä erilaisissa tilanteissa. Ja tästä, kun vaikutetaan tällä tavalla ympäristöön, niin puhutaan tuuppauksesta. Tätäkin näkee tuolla sanomalehdissä ja aikakauslehdissä, puhutaan tuuppauksesta tai hellästä tönäsystä tai kevyestä nöykkäsystä sinne niin sanotusti oikeaan suuntaan. Ja sillä todella pyritään vaikuttamaan ihmisten valintoihin ja muokataan valinta-arkkitehtuuria, eli minkälaisessa ympäristössä niitä valintoja tehdään. Ei, tuuppauksessa yksi keskeinen asia on se, että me ei pyritä rajaamaan niitä vaihtoehtoja. Eli tuuppausta ei ole se, että esimerkiksi supermarketissa kassan vierestä sinne laitetaan hedelmiä ja otetaan suklaapatukat pois. Vaan kyse on siitä, että ne asetellaan uudella tavalla sinne ne hedelmät. Niin, että se ilman tietoista ajattelua, jos se suklaapatukka siitä nälkään otetaan, niin voitaisiin ottaa joku hedelmä. Eli siinä mielessä ei lähdetä rajaamaan vaihtoehtoja. Ei, tuuppausta ei myöskään ole se, että asetetaan niin kuin tämmöisiä taloudellisia rajoitteita, esimerkiksi verot ei sinällään, vaikka sokerivero ei sinällään tuuppausta, se vaikuttaa toista kautta meidän valintoihin. Tuo tukeutumatta faktatietoja rationaalisiin perusteihin tarkoittaa sitä, että sun ei tarvitse tietää sitä, että onko tämä nyt hyvä tai huono valinta. Jos minä otan sen hedelmän, niin kun se on siinä houkuttelevasti esillä, mahdollisesti paloteltu syötäviin osiin, niin sun ei tarvitse tietää, että se on sun terveyttä ja hyvinvointia ylläpitävä valinta. Ja tässä hyödynnetään nimenomaan tuota äskeistä käyttäytymistieteellistä teoriaa, minkä tuossa kuvasin liittyen tuohon automaattiseen ja reflektiiviseen päätöksentekoon. Ja valinta-arkkitehtuuria, siihen liittyy erilaisia osatekijöitä, joita tuossa seuraavaksi käyn läpi. Voidaan vaikuttaa esimerkiksi valikoimaan, eri tuotteiden sijoitteluun, niiden esillepanoon. Sosiaaliset normit tarkoittaa sitä, että useimmiten, jos meillä mennään ryhmässä syömään ja ensimmäiset 5 valitsee jonkun tietyn vaihtoehdon, niin useimmiten se 6 sitten tuppaa valitsemaan sen saman vaihtoehdon ajattelematta ollenkaan. Eli se on tavallaan semmoinen niin sanottu ryhmäpaini. Oletusvaihtoehto, esimerkki hampurilaisravintolasta, lasten happy mealit, joissa oletusvaihtoehtona hampurilaisen kanssa on ranskan perunat, niin vaihdetaankin se oletusvaihtoehto sitten esimerkiksi porkkanoihin. Ja sitten saa pyytämällä sen ranskan perunat, mutta harva pyytää. Eli vaikutetaan sitä kautta sitten niin kuin siihen aterian kokonaisuuteen. Ja ravitsemusmerkinnät, mitkä tuli esillekin tuossa Ursulan esityksessä, esimerkiksi sydänmerkki, katsotaan kuuluvaksi näihin valinta-arkkitehtuurin tilanteisiin. Käyn tässä muutamia esimerkkejä läpi, joista on olemassa näyttöä, että ne todella toimivat. Ja valikoiman suuruus ja koettu monipuolisuus on yksi tekijä. Ja meillä on hyvin pian kohta taas tuleva esimerkki siitä, että joulupöytä. Siellä on paljon erilaisia vaihtoehtoja ja silloin kun on paljon erilaisia vaihtoehtoja tarjolla, me syömme enemmän kuin jos meillä on yksi vaihtoehto tarjolla. Ja tässä pelataan taas tämmöisellä psykologisella vaikuttamisella. Eli niin kuin näette, niin tämä kasvistarjoama tässä, kun siellä on runsaasti erilaisia vaihtoehtoja, niitä ei ole sekoitettu keskenään, vaan ne on siellä eriksensä, jolloin saadaan vielä enemmän runsautta siihen valikoimaan, niin se johtaa siihen, että noita kasviksia valitaan paljon enemmän kuin jos ne olisi jossakin metallisessa vuokassa kaikki sekoitettu keskenään. Ja sitten jos järjestyksessä tulee tämä valinta ensin ja sitten vasta sen jälkeen on tämä herkkuvalinta siellä, niin tälle herkkuvalinnalle jää paljon vähemmän tilaa. Mutta toki tämmöinenkin valinnan monipuolisuus tässäkin vaikuttaa samalla tavalla, että pyritään valitsemaan enemmän, mutta jos tämä on järjestyksessä ensin tämä kasvisvalikoima, niin tätä valitaan enemmän kuin näitä herkkuja.
No sitten on erilaisia sijoitteluja, niin kuin sanottu, niin järjestykseen voidaan vaikuttaa, näkyvyyteen voidaan vaikuttaa. Esimerkiksi on tutkimuksia, joissa on sijoitettu niin, että ensin on ollut esimerkiksi jossakin kokouksessa on ollut jotain suklaakakkupaloja ja niiden takana on ollut hedelmäpaloja. Sellaisessa asetelmassa suklaakakkua syödään paljon enemmän kuin niitä hedelmäpaloja. Ja sitten jos niiden paikat vaihdetaan niin, että laitetaankin ne hedelmäpalat siihen ensin ja sitten on ne kakkupalat siellä taaempana, niin silloin valitaan enemmän niitä hedelmäpaloja ja vähemmän niitä kakkupaloja kuin siinä edellisessä asetelmassa. Eli nämä toimivat. Ja niin kuin sanottu, niin esille panon houkuttelevuus on yksi tekijä, jolla voidaan niin kuin lisätä hyvien vaihtoehtojen valintaa. Tämä on semmoinen pikaesimerkki siitä. Me yhdessä tieteellisessä seminaarissa tehtiin osallistujille tämmöinen koe. Siellä oli kaksi salaattilounaspöytää vierekkäin. Toisessa oli kaikki salaatit oli sekoitettu. Siellä oli lohisalaattia, kreikkalaista salaattia ja vihersalaattia. Ja tässä viereisessä pöydässä, eli he saivat vapaasti valita kummasta pöydästä he lähtevät ottamaan, oli tämä vihersalaatti laitettu osikseen. Ja sitten oli täällä vihersalaatin jälkeen oli sitten tätä kreikkalaisen salaatin tätä ydinosaa, eli fetajuustoa ja sipulia, oliiveja ja niin edelleen, ja lohta, ne tulivat vasta sen jälkeen. Ja sitten me seminaarin lopuksi näytettiin heille tämä tulokset. Eli tässä vertailupöydässä syötiin paljon vähemmän tuota henkilöä kohti tuota vihreää salaattia kuin siinä, missä ne oli eriksensä laitettu tänne ensimmäiseksi järjestyksessä ja erikseen nämä, niin siellä syötiin selvästi enemmän sitä vihersalaattia. Ja lisäksi lohisalaattia, kreikkalaista salaattia tässä muutetussa tarjoilussa syötiin vähemmän kuin tässä vertailun kohteena. Tämä toimii nimenomaan tämmöisissä uusissa tilanteissa, kun paikalle ei tulla niin kuin rutiininomaisesti syömään. Jos täällä tehtäisiin meidän ravintolassa, lounasravintolassa henkilökunnalle vastaavia, niin voi olla, että tulokset ei olisi näin hyvännäköisiä. Koska se monet tulevat sinne rutiinisti ottamaan jotain tiettyä ruokaa, ehkä katsovat jo sieltä omalta tietokoneeltaan, mitä aikovat syödä, ja sitten valitsevat sitä. Eli siinä mielessä tämä meidän valintaympäristö jo täällä lounasravintolassa on jo niin hyvä, että sille ei kenties enää sitten voida tehdä mitään, mutta tämmöisissä ei niin rutiineissa tilanteissa sitten voidaan vaikuttaa. No tästä pikaisesti vielä tämmöinen toinen esimerkki, mikä tehtiin tässä stop-diabetes-tutkimuksessa. Muutamalla työpaikalla tehtiin tällainen koe, eli oli kaksi tämmöistä iltapäivän kahvihetkeä, jossa toisella oli tarjolla iso pulla ja yksi hedelmä käsittelemättä, yksi hedelmälaatu siellä. Ja sitten toisella kertaa samat työpaikat oli sitten pienempi pulla ja sitten oli näitä hedelmiä, jotka oli valmiiksi aseteltu sopivasti syötäväksi ja kauniisti esille. Ja mitä tapahtui? Siinä kun oli enemmän niitä hedelmiä, ne oli helppo ottaa siitä, ei tarvinnut liata käsiään hedelmien kuormiseen ja muuta, niin kahvileivän määrä tai sen otetun kahvileivän määrä väheni, kappalemäärä nimenomaan, hedelmien määrä, se otetun hedelmän määrä nousi huomattavasti, mutta ruokaa otettiin tai niitä tarjottavia otettiin enemmän, mutta se selittyy nimenomaan tuolla hedelmien käytöllä. Ja sitten jos otetaan energiapitoisuus henkilöä kohti, niin se välipalan energiamäärä tippui kahvileivän osalta ja hedelmien tuottama energiamäärä lisääntyi, mutta kun me tiedetään, että se hedelmissä on paljon vähemmän energiaa kuin kahvileivissä, niin se kokonaisenergiamäärä pieneni. Nämä on pieniä muutoksia, mutta jos ne jatkuu pitkällä aikavälillä ja usein, niin niillä voi olla merkittäviä vaikutuksia sitten ylipäätään hyvinvointiin ja terveyteen. No näitä tuuppausmenetelmiä on monella tavalla luokiteltu. Otin vaan tämän esille, että näitä tällä hetkellä tutkitaan aika laajasti ja paljon. Tehdään tutkimusta ruoanvalinnasta, liikunnan lisäämisestä, roskaamisesta, ruokahävikkiin liittyen, tupakoinnin vähentämisestä, joissa kaikissa on käytetty näitä tuuppausmenetelmiä.
No, tuuppaaminen siis toisin sanoen yhteenvetona perustuu käyttäytymistieteeseen, jossa käytetään hyväksi niitä meidän ihmisen tyypillistä tapaa tehdä valintoja ja päätöksiä. Ja me muutetaan tässä tuuppauksessa elinympäristöä ja sen niitä vihjeistöä, minkä perusteella me niitä valintoja siellä tehdään. Ja pyritään tekemään nimenomaan ne terveyttä edistävät vaihtoehdot helpoiksi, houkutteleviksi valinnoiksi. Valinnanvapauteen ei puututa. Tällä hetkellä tutkimusnäyttö on se, että nämä toimii lyhyellä aikavälillä. Pitkän aikavälin vaikutuksista me ei tiedetä. Eli siitä en voi sanoa tällä hetkellä mitään. Ja tuuppaus on tasa-arvoista. Se tarkoittaa sitä, että tosiaan ei tarvitse tuntea ja tietää sitä perustetta, minkä takia sun pitäisi syödä näin, kun sä olet siinä valintatilanteessa. Yksi kommentti tähän vielä, mitä tuossa ajattelin, että tätähän tämmöistä markkinointia on käytetty jo maailman sivu, kun myydään mitä tahansa tuotetta. Kun me mennään tuonne supermarkettiin, niin meillä on tietyt ruuat siellä asetettu silmien kohdalle. Ne on helppoja valintoja. Meidän ei tarvitse katsoa ylös, eikä meidän tarvitse katsoa alas, eikä varsinkaan sinne notkistaa polvia, jotta me otetaan sieltä alahyllyltä niitä ruokia. Sitä käytetään ihan joka päivä. Tässä tapauksessa vaan pyritään käyttämään sitä valinnantekotapaa edistämään terveyttä. Eli se yksilön tilanne valintatilanteessa vaikuttaa meidän tekemiin valintoihin, ja valintaympäristöllä voidaan tukea terveyttä ja hyvinvointia edistäviä valintoja. Ja se on tehokas tapa, erityisesti silloin, kun on jollakin tavalla kuormittunut se tilanne. Kiitoksia. Kiitos Ursula, tässä oli mukava seurata tätä meidän valintoja. Näistä varmaan toimitaan. Ja seuraava puhuja meillä on sitten apulaisprofessori Arto Salonen, kestävyystietoinen transformaatio hyvinvointiyhteiskunnassa. Ole hyvä. Hyvää iltapäivää. Mä toimin tuossa Suomen kestävän kehityksen asiantuntijapaneelissa ja me on havahduttu siihen, että välttämättä kestävyysmurros ei olekaan kansalaisen näkökulmasta projekti, jossa pitää kärvistellä, vaan se voi olla projekti, jossa elämään tyytyväisyys parantuu. Eli tällainen yhteishyötyjen näkökulma on hyvin kiinnostava tällä hetkellä kestävyystieteissä. Avaan nyt tätä näkökulmaa sillä tapaa, että lähdetään lyhyesti hyvinvoinnin tarkastelusta. Pohditaan, että onko täällä jo arvomurros käynyt Suomen kaltaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa. Katsotaan, mikä olisi teknologioiden rooli tässä kestävyysmurroksessa ja mikä olisi sitten ihmisen rooli, jos pyrittäisiin enemmän kohti täyttä ihmisyyttä. Hyvinvointi on elintasoon perustuvaa aineellista parantamista. Ikään kuin elämän kulisseja pyritään saamaan paremmiksi. Mutta sitten se juonellinen puoli elämässä perustuu pääasiassa aineettomiin mahdollisuuksiin. Ja tämän hankaluus on siinä, että sitä on vaikea muuttaa suureksi. Eli edistymistä on hankala osoittaa näissä asioissa. Esimerkiksi elämään tyytyväisyyden muutos. Kyllä se pystytään muuttamaan numeroiksi, mutta se on vaikeaa. Tai kokemus siitä, että olenko arvokas, riitänkö sellaisena kuin olen, kelpaanko. Jos siinä tapahtuu muutosta, niin aikamoista hyvää siitä seuraa ihmisen elämässä. Mutta sen toteen näyttäminen on hankalaa. Mutta nämä asiat on erittäin keskeisiä. Ja nyt niiden rooli korostuu tämän tyyppisessä yhteiskunnassa, jossa aineellinen hyvä on jo aika paljon meille antanut. Itse asiassa
onko se kutakuinkin antanut kaiken sen, mitä sillä on annettavana. Tämä suomalainen hyvinvointikäsitys on muutoksessa sen vuoksi, että me ollaan vaurastuttu käsittämättömän nopeasti. Me oltiin äärimmäisessä köyhyydessä sotien jälkeen. Jos halusit leipää, niin piti mennä puunkuorelta jyystämään nilaa sinne joukkoon, että sai jauhoja tarpeeksi. Jos koulu oli, et välttämättä päässyt, kun ei ollut kenkiä, millä mennä sinne talvella. Tehtiin vuorot sitten, jos oli monta lasta. Mutta sitten me pistettiin meidän kulta- ja hopeakorutkin keräykseen. Annettiin meidän päättäjille ja sanottiin, että ei näin. Et menee kaikki elämän parhaat energiat siihen, että yrittää säilyä hengissä. Ei näin. No, me oltiin hävinneistä maista ainoa, joka maksoi sotakorvaukset. Me maksettiin nekin etuajassa. Ja loppu on sitten ihan käsittämätöntä hyvinvointitarinaa tästä eteenpäin. Mutta nyt tilanne on sikäli kiinnostava, että meillä on alkanut ehkä tämä aineellinen vauraus ja sen jatkuva parantaminen muodostumaan jo jonkinlaiseksi tulpaksi sen suuremman ihmisyyden esiin pääsemiselle, eli sen elämän voiman ja sen elämän palon löytämiselle. Ja empiirinen evidenssi viittaa siihen suuntaan, että kokemus elämään tyytyväisyydestä ei ole enää vuosiin parantunut Suomessa, vaikka bruttokansantuote on kohonnut. Ja tämä on nyt se kiinnostavuus. Eli mitä me loppujen lopuksi jahdataan, niin sehän on kokemusta siitä, että elämä maistuu. Mutta onko niin, että meidän oletus hyvästä elämästä on edelleen ikään kuin sitä elintason parantamisprojektia, eli elän talouskasvua varten, jos pistetään mutkat suoriksi? Onko se meidän käsitys edelleen, vai onko se joku ylevämpi? No, jos me katsotaan nyt sitten tutkimusevidenssiin, niin kiinnostavaa on se, että masennus on kansansairaus. Suomessa jää 9,5 kansalaista työkyvyttömyyseläkkeelle joka päivä masennuksen vuoksi. Mikä kansantalous kestää tätä? Varsinkin kun nämä on keskimäärin 45-vuotiaita kansalaisia. Alle 30-vuotiaiden työkyvyttömyyseläkkeet on kolmanneksella lisääntynyt kuluneen 10 vuoden aikana. Ei tällaista kehityskulkua mikään maa pidemmän päälle kestä. Eli tässä on jotain selvästi hälyttävää nyt käynnissä. Ja nyt se ratkaisu voisi olla se, että me kertakaikkisesti avarataan meidän hyvinvointikäsitystä. Ja nyt näyttää siltä, että se on ikään kuin jo siellä avartumassa. Yhä useampi on havahtumassa siihen, että mehän ollaan ihan marginaalissa tällä planeetalla. Kun on tutkittu suomalaista hyvinvointia, on havahduttu siihen, että köyhinkin suomalainen kuuluu maailman vauraimpaan kymmenykseen, kun huomioidaan terveyspalvelut ja kirjastopalvelut. Koulutussektori vielä voidaan jättää laskuista pois. Eli globaalilla tasolla me ollaan aivan marginaalissa. Me ollaan käsittämättömässä yltäkylläisyydessä. Mutta se ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö huono-osaisuuteen pitäisi kiinnittää huomiota. Ilman muuta pitää. Mutta onko nyt keskeisin ongelma vaihtunut, että se ei olekaan enää nälkä, vaan keskeisin ongelma on se, että ei ole mitään sen suurempaa syytä olemassaololle, kun perustarpeet on jo helppoja tyydyttää. Eli ruokaa löytyy, puhdasta vettä löytyy, itseä pystyy kehittämään, koska koulutussektorin palvelut pelaa. Jos tulee tulehdus, tietää, että ei tämä nyt tapa. Terveyspalvelut pelaa. Kun tämän tyyppiset asiat on kunnossa, antropologit laajan evidenssiin perustuen väittää, että tapahtuu suorastaan arvovallankumous. Ja nyt iso kysymys on se, että onko tämä jo Suomessa tapahtumassa tai tapahtunut, vai, tai tapahtuuko se. Eli ollaanko me siirtymässä meidän hyvinvointikäsityksessä tästä elintason jatkuvan parantamisen projektista nyt elämänlaadun kohentamisen projektiin? Ja jos näin on,
niin mahdollisuudet on täysin rajattomat. Elämään tyytyväisyyden parantamisen osalta ja kestävyyshaasteen ratkaisemisen osalta, koska elintason parantamisen projekti on sitä elämän kulissien kohentamista, joka on aineelliseen hyvään perustuvaa. Sillä on yhden planeetan rajat, haluttiin tai ei, koska vesikuljetuksiakaan ei ole saatu pitkään aikaa tälle planeetalle. Saati sitten uusiutumattomat luonnonvarat, metallit ja tämän tyyppiset. Vanhoilla mennään. Mutta elämänlaatu, mitä se on? Siinä on ihan runsaat, ehtymättömät mahdollisuudet. Eli nyt jos tästä pistäisi mutkia suoriksi, niin voi olla, että yhä enemmän me ollaan tilanteessa, jossa meitä houkuttelee tuo jälkiteollisen yhteiskunnan malli. Me kirjoitettiin arvoteorioihin perustuen paperi tähän liittyen, ja se valittiin vuoden 2018 tiedeartikkeliksi, koska se lupaa näkymän hyvään. Se lupaa, että ei tarvi dystopioista piitata, kunhan katsotaan, mikä tekee elämästä elämisen arvoista. Ja lähdetään jahtaamaan sitä. Ei ole enää luopumista kyse. Ja samalla saadaan ratkaistua kestävyyshaasteita. Eli pitäisikö meidän avartaa meidän käsitys siitä, mitä hyvinvointi on? Ja itse asiassa onko se jo avartunut? Ajatellaanko me jo toisin kuin aikaisemmin? Koska meillä elämän perustarpeet, ne kulissimaiset asiat on jo niin hyvin kuin meillä on. No, tämä on mustavalkoinen esitys, että eihän se oikeasti nyt näin joko tai ole. Mutta keskustelu ehkä käydään näiden näkökulmien välillä tällä hetkellä. Teknologiat läpäisee meidän elämää ennennäkemättömillä tavoilla. Jos nytkin katsot ympärillesi, niin teknologiaa joka puolella. Tai siihen liittyvää osaamista, kyvykkyyttä, taitoa, tietoa. Selvää on, että jos työtehtävä on helposti kuvailtavissa, niin se automatisoidaan ennemmin tai myöhemmin. Mutta se, mikä on inhimillistä, se on tosi vaikeaa automatisoida. Ihmisen ydin on niin hankalasti määrittyvää ja suureksi muutettavissa olevaa, että siihen kannattaisi nyt satsata. Eli ollaanko me siirtymässä itse asiassa sellaiseen kulttuuriseen kontekstiinkin, jossa tämä tekoäly yhä enemmän ottaa haltuun sitä sellaista suorittavaa työtä, joka monille ehkä alkaakin olla sellainen vähemmän ja vähemmän houkutteleva, joka toistuu tunnista toiseen täysin samanlaisena. Ja onko nyt niin, että ihmisen rooli tässä murroksessa onkin muuttumassa siihen suuntaan, että meidän pitäisi määritellä näkymä, mitä me halutaan. Mitä on ylväs elämä? Mitä on siirtyminen kohti upeuksia? Miten saisi sellaisen päivän aikaiseksi, että elämä olisi suorastaan haltioitumiseen asti hyvän tuntusta? Miten aamulla saisi kerättyä meiningin, että hei, mulla on syy elää tämä päivä? Mistä ne tarkoitukset löytyy? No, Aristoteleshän sen jo kertoi. Tunnista, kuka sä oot, katsele ympärillesi, olisiko sillä käyttöä, ja toimi. Et ei sinänsä niin kuin mitään ihmeellistä, mutta olisiko niin, että jos me nyt orjuutetaan meidän automatisaatio, digitalisaatio, tekoäly käyttöön sillä tapaa, että se on todellakin meidän palvelija 24/7, niin meillä olisi mahdollisuus kohottautua pikkasen ylevämpiin mittasuhteisiin. Nythän tässä on vähän semmoista päinvastaista kehitystä välillä niin kuin aistittavissa, että me niin kuin kysytään teknologioilta, kertokaa, mitä tässä nyt pitäisi tehdä, tai sitten meillä on talouskasvupakko, jolta me kysytään, että voiko näin tehdä, ja sitten yleensä kertoo, että ei ihan pysty, ja odotellaan. Ja sitten meillä on hankalaa niin kuin palkata vessaan saattavia työntekijöitä vanhuspalveluihin, koska vaipottaminen on vähän halvempaa. Ja sillä me pikkuhiljaa sitten valutaan niin kuin sellaisista luovuttamattomista
arvoista ohi, poljetaan vähän ihmisoikeuksia ja elämän edellytyksistä ei pidetä välttämättä huolta. Eli niin kuin meillä on riskinä se, että ihmislaji ei 500 vuoden päästä ehkä kukoistakaan enää. Tai kukoistaako edes 100 vuoden päästä. Onko se paljon sitten se 100 vuotta tai 500 vuotta tämän sinisen planeetan historiassa. Että niin kuin, pitäisikö nyt oikeasti niin kuin kysyä, että mitä se on se täysi ihmisyys? Varsinkin kun meillä on nyt nämä puitteet, nämä olosuhteet, ennennäkemättömät. Siinä mielessä, että meillä on mahdollisuuksia enemmän kuin kellään muulla ihmisellä meitä ennen. Eli täysi ihmisyys. Olisiko se sitä, että me todettaisiin, että tehokkuus, tuottavuus, kilpailukyky, talouskasvu, se perustuu vanhojen ideoiden jalostamiseen. Sitä tekee koneet hyvin. Mutta me voitaisiin siirtyä ehkä sellaiseen metakognitiiviseen meininkiin. Tai suorastaan transformatiiviseen meininkiin. Miettimään, että mitä se ihmisyys parhaimmillaan olisi. Onko tämä vähän kaventunut tämä ajattelu nyt tässä? Pitäisikö meidän kysyä, että mitäs jos nyt kun tässä ollaan Kuopiossa, Kuopio on Suomessa, Suomi on Euroopassa, Eurooppa on sinisellä planeetalla yksi maanosa, maapalloja, näitä planeettoja, jotka on tällaisia eksoplaneettoja, joilla on oma tähti, niin kuin meillä on aurinko. Uusimman tiedon mukaan meidän galaksissa niitä on 100 miljardia, joista 10 miljardia on elämänvyöhykkeellä. Että kun tämä on näin iso tämä konteksti, niin onko meillä vähän pienet näkymät? Et pitäisikö jonkun sieltä tulla fiksuna kertomaan meille, että hei, come on, herätkää. Kysykää, mistä syntyy suuremmat syyt olla olemassa elämässä ainutkertaista elämää sinisellä planeetalla. Sittenkö me havahduttaisiin? Vai onko se niin, että kyyristellään vaan tässä ja ihmetellään, kun pitää juosta kuukausi kuukaudelta kovempaa ja sitten pitää tehdä kilpailukykysopimus, päätetään oleskella 6 minuuttia pidempää työpaikoilla ja kaikki kääntyy hyväksi. Vai onko se joku suurempi se juttu? Mistä tässä on kyse? Eli jos nyt sivistykseltä kysytään, että mistä tässä on kyse, niin kyse on siitä, että avarrutaan. Tullaan poteroista ulos, nähdään suuremmin. Kysytään, että hei, miten sä ajattelet? Koska ei tässä nyt varmaan ole kaikki, miten mä oon ajatellut tätä asiaa ja mitä mä oon löytänyt ja mitä meidän tutkimusryhmä on löytänyt. Että olisiko tähän nyt jotain uutta rikkautta sulla tuotavaksi? Ja Sokrateshan jo totesi, että näin pystytään tunnistamaan omassa ajattelussa oleva ristiriitaisuus. Ja kun tunnistaa omassa ajattelussa olevan ristiriitaisuuden, sen voi korjata. Ja silloin tietää vähän enemmän, kuka on. Se on ehkä sitä edistystä, jota nyt tarvittaisiin. Eli nyt ne mahdollisuudet on ehkä siellä elämän juonen puolella. Ja nyt ne mahdollisuudet on sellaisia, jotka on sosiaalisesti oikeudenmukaisia, koska ne on kaikkien ulottuvilla, ne on kaikkien saatavilla ja ne on runsaita, ne on ehtymättömiä, mutta mitä ne on? Eli mitkä asiat tekee elämästä elämisen arvosta? No, sitä voi lähteä tavoittamaan niin, että kysyy, että mitä mäkin nyt tässä teen? Yritän laittaa sanoja peräkkäin niin, että mä saisin sinulta tunnustuksen omasta arvokkuudestani. Sellainen on homo sapiens. Me tarvitaan kelpaavuuden kokemus joka päivä. Jos me saadaan se, niin hei, kyllä liitää. Mutta jos ei me sitä saada, niin me kyyrytetään nurkassa. Ja ihmetellään, kun ei oikein tunnu elämä elämisen arvoiselta. No onhan niitä muitakin asioita. Tämä hetki on täysin ainutlaatuinen, ei palaa koskaan samanlaisena. Pitäisikö jotenkin lisätä presenssiä? Pitäisikö jotenkin tulla enemmän läsnä olevaksi? Eilinen oli, huomista ei ole vielä. Pitäisikö alkaa kirjoittamaan tulevaisuutta omilla valinnoilla? Nimittäin tulevaisuus tehdään nyt. Historia kirjoitetaan myöhemmin. Ensi viikkoon voidaan vaikuttaa. Ensi vuoteen voidaan vaikuttaa.
Pitäisikö kirjoittaa sellaista narratiivia, metanarratiivia, josta tulevat sukupolvet totee, että peukku pystyyn tuolle. Eli pitäisikö olla ratkaisijana? Eli nyt kun Aristoteles totesi, että tunnista se sun oma ainutlaatuisuus, sun käyttövoima, se mikä sua vie, pistä se palvelemaan jotain itse ulkopuolella olevaa suurta kokonaisuutta, niin pitäisikö siinä olla sitten se ratkaisijan roolin aktiivinen ottaminen, se tapa, jolla me lähestytään tätä ihmisenä olemista, jotta me voitaisiin kohottautua kaikkeen siihen, mitä parhaimmillaan voidaan olla. Jos me lisätään luottamusta, niin me rakennetaan rauhaa. Jos me lähtökohtaisesti ajatellaan toisistamme hyvää, niin se on aina parempi kuin, että me lähtökohtaisesti ajatellaan toisistamme pahaa. Tai jos me ollaan tyytyväisiä, tai me ollaan vuosivuodelta vähän tyytyväisempiä, niin se on aika hyvä juttu, koska harvalla on missiona elämän tympeys. Mutta toisaalta sitten meidän systeemihän edellyttää tyytymättömyyttä, koska jos jokainen suomalainen olisi niin tyytyväinen, ettei enää osta uutta ja enemmän, niin meidän koko systeemi tulisi haastetuksi, koska talouskasvusta on 65-70% kotitalouksien kulutuksen varassa. Mutta onko niin, että tulevat sukupolvet peukuttaisi meille, jos me haastettaisikin se? Eli miten se tehdään, se ratkaisijan roolin ottaminen? Tai sitten, jos nyt ajateltaisiin, että sieltä nyt elämänvyöhykkeeltä 10 miljardia eksoplaneettaa pelkästään meidän galaksissa, ja näitä galakseja kun on aika paljon. Jotkut sanoivat, että se on ääretön se kokonaisuus, toiset sanoivat, että kyllä se on äärellinen. No vielä me ei tiedetä, kumpaako se on, mutta sen me tiedetään, että vielä perälauta ei ole tullut missään päin esiin. Se voi olla, että meillä on vaan niin kehnottavat tutkijat, että me ei olla siksi havaittu perälautaa. Mutta sovitaan, että sieltä löytyy fiksua elämää, koska nyt kokonaisuus on niin iso, että ilmeistä on, että fiksua elämää jossain on. Ne tuli tänne ne hahmot ja ne ihmetteli tätä meidän meininkiä, että niin teillä on se keskeinen ongelma se, että kun teiltä puuttuu rahaa. Että meillä on ollut sama, mutta kyllä siitä tuhansia vuosia on. Mutta miten, paljonko se teitä olikaan? No kerrotaan, että meitä on 7,5 miljardia. Mites tämä vuoden kierto, miten se menee, kuinka monta päivää teidän vuodessa on? Me kerrotaan, että 365 päivää. Mites yksi homo sapiens, kuinka kauan se elää? Me kerrotaan, että sellainen 100, että joskus vähän yli, mutta aika usein vähän alle. Sitten ne sanoivat, että hei, me pystytään saman tien järjestämään kaikille sinisen planeetan homo sapiensseille huomisesta eteenpäin 1,000 euroa tilille, jokaiselle loppuelämän ajan. Että, ja me tehdään se hyvin mielellään, koska meillä rahaa on ihan hirveästi. Meillä se ei ollut ongelmana enää vuosituhansia. Mutta me oltaisiin kovin tyytyväisiä, jos me saataisiin tuo pirskahteleva elämänilo vietyä pois. Eli onko nyt niin, että loppujen lopuksi esimerkiksi elämänilo on ihan niitä ydinkysymyksiä? Ja ollaanko me niin sivus, että me ollaan havahduttu siihen, koska kokeilepa ottaa kahvipöydässä keskustelun kohteeksi elämänilo. Mä oon asunut päivätasana Afrikassa, siellä kun ottaa esimerkiksi köyhyyden ja rikkauden puheeksi, niin aika harva tavoittaa, että sillä olisi mitään tekemistä rahan kanssa. Koska ne miettii, että hei, kysehän on siitä, voinko mä jakaa elämän iloja ja suruja. Jos mä voin jakaa elämän iloja ja suruja jonkun kanssa, niin mitä minulta puuttuu? Kerro, mitä minulta silloin puuttuu. Nimittäin silloin, kun pystyy jakamaan elämän iloja ja suruja, niin on myös sellaiset kudelmat, verkostot käytettävissä, että aina se, jonka kanssa jakaa, tuntee ainakin jonkun, joka voi auttaa, jos joutuu pulaan. Kanadalaisten tutki, paljonko sellainen luottamus on rahassa, että voit varmasti luottaa, että minun puolella ollaan kävipä elämässä mitä hyvänsä. Kotitalouden tulojen kolminkertaistamista vastaava summa rahaa. Eli noi asiat, se on käsittämätön määrä rahaa. Mutta kun niitä on vaikea muuttaa suureiksi, me ohitetaan ne. Ja tässä olisi se rikkaus, joka kutkuttaa meitä, joka tällä hetkellä mä väitän, että on jo meidän arvojen mukainen todellisuus. Ja nyt kun me empiirisesti on tätä tutkittu, niin me on havahduttu, että Suomessa ne, jotka on kääntänyt elämäntapojaan kestävälle pohjalle, ne on tyytyväisempiä itseensä ja elämäänsä.
Tämä on nyt niin kiinnostava, että tästä täytyy saada jatkossa lisää näyttöä. Kiitoksia. Kiitos Arto mielenkiintoisesta esityksestä. Ja nyt meillä olisi aikaa kysymyksille. Onko yleisölle tullut kysymyksiä ihan mistä tahansa esityksestä, niin voin näyttää, että se on vielä paikallaan. Hyvä. On robotti kysynyt Seymenestä ja Kosmoista. Olisikohan tässä mikrofonin täällä. Puhutaan kadmiumista myrkystyksestä. Siemeniä pystyy syömään vaan melko väärä. Liikaa kadmiumia. Kysymys kai kuuluu niin, että onko siemenissä liikaa kadmiumia tai muita raskasmetalleja. Joo, kai. Joo, tulkaa luennekset eteen, niin on helpompi sitten puhua. Joo, erittäin hyvä kysymys, että siemenet, öljykasvien siemenet on tämmöisiä, jotka kerää itsensä kadmiumia. Ja sen takia onkin suositus, että siitä pähkinöstä, siemestä, mantelista, jota suositellaan se kouranpohjainen 2 ruokalusikkaa päivässä, niin korkeintaan 1/2 on näitä öljykasvien siemeniä. Niin silloin me saadaan se kadmiumin saanti pidettyä kurissa. Kiitos. Onko muita kysymyksiä noussut? Matti. Ensinnäkin kiitoksia kaikille esittäjille, erittäin mielenkiintoisia esitelmiä. Tuo tuuppaaminen oli minulle vähän tavallaan uusi asia ja kysyisin, että miten sä näet, että se tuuppaaminen jalkautettaisiin niin kuin palvelemaan terveyttä yhteiskunnan tasolla ja toisaalta myös yksilön tasolla? Jos minä otan tämän. Siihen on olemassa erilaisia keinoja ja muun muassa Isossa-Britanniassa tällä hetkellä, tai on ollut jo pitemmän aikaa tämmöinen niin kuin paikallisen hyvinvointi- ja terveysministeriön alainen elin, joka järjestää näitä tällaisia esimerkiksi vaikuttaa ruoanvalintaympäristöihin tai tuo esimerkiksi liikunnan niin kuin tuuppauksen näkökulmasta mahdolliseksi. Lisäksi myös tästä esimerkiksi tästä Stop Diabetes-tutkimuksesta, niin siitähän on käyty keskustelemassa tuolla maa- ja metsätalousministeriössä, eli siitä ollaan kyllä kovasti tiedotettu ja siitä ollaan kovasti kiinnostuneita, että toivotaan, että se saadaan jalkautettua näihin meidän ympäristöihin ihan konkreettisesti. Kiitos. Siellä on kysymys. Mä tuon tämän sulle, se on paljon helpompi puhua tähän. Missä tämä pitää? Joo. No niin, Outi Luutinen ravitsemustieteestä. Mä haluan kiittää myöskin kaikkia puheenvuoroja. Oli kiva tämmöinen monipuolinen kattaus tässä meille tarjottiin tähän pöytään. Ja sitten tässä Arto Salosen, kuulinko oikein sun nimesi? Joo. Haluan kiittää erityisesti tästä sivistyneestä puheenvuorosta, koska musta tuntuu tässä yhteiskuntakeskustelussa, mitä kuuntelee radiosta, televisiosta, lukee sanomalehdistä, aikakauslehdistä, niin siellä on vain jatkuva talouskasvu niin kuin puheenaiheena, että tämä elämänlaatu jää sinne kyllä syrjäpoluille. Ja nyt mä haluaisin kysyä sulta sitä, kun sä oot tätä paljon tutkinut, että miten tätä saataisiin niin kuin enemmän esille niin, että se koskettaisi enemmän ihmisiä. Ymmärtääkseni sitä ei ole hallitusohjelmaa vielä kirjattu, vai kuinka? Kyllä tämän tyyppiset asiat yleensä jo kaupunkien strategioihin jotenkin kirjataan.
että se sieltä on niin kuin tulossa, mutta sitten esimerkiksi mä olin tuossa keskuskaupunkien johdon seminaarissa alustamassa ja siellä yksi sanoi aika hienosti, että kyllä me nämä strategioihin kirjoitetaan tämän tyyppiset asiat, koska eihän se ole uskottava se strategia, jos se on pelkästään, niin kuin, pelkästään sellainen vanhan teollisen yhteiskunnan omanen. Mutta sitten, miten me niin kuin mitataan eteenpäin menemistä, miten me mitataan edistystä, niin se kääntyy, se kääntyy sitten kuitenkin se implementointi, se kaupungin johtaminen sinne vanhaan maailmaan. Ja se on ehkä se ongelma, että sitä mä oon miettinyt kovasti, että pitäisikö niin kuin tutkijoina yhä enemmän alkaa tällaisia haastavia asioita, jotka ei pääse yhteiskunnalliseen keskusteluun, koska ne on vaikeasti määriteltävissä olevia ja siten vaikeita sitten niin kuin mitata, niin pitäisikö alkaa vaan mittaamaan niitä, eli ja määrittelemään niitä, että niihin pääsisi käsiksi. Vaikka sitten toisaalta nämä monet asiat on sen olosia, että ne on melkein niin kuin itseisarvoisia, että toiset sanoo, että älä kavenna niitä määrittelemällä niitä mitattavaan muotoon, koska sitten niistä häviää se tavallaan sellainen ylevyys, joka niissä ehkä on. Mä väittäisin, että meillä on erittäin hyvä valmius Suomessa puhua näistä asioista, mutta niin kuin sanoit, niin julkisessa keskustelussa ne ei vielä ole. Eli sellainen elämänlaadullinen puoli ei vielä pääse keskusteluun. Se voi olla, että se johtuu siitä, että me ei osata sanottaa niitä asioita. Me ei ole totuttu sanottamaan muuta kuin sellaista, mikä muuttuu nopeasti euroiksi. Siitä huolimatta, että ne on niitä elämän ydinkysymyksiä. Mutta kyllä jotenkin, kun mäkin käyn monenlaisissa asiantuntijaseminaareissa puhumassa, niin se on hyvin tyypillinen palaute, että ihmiset tulee sanoa, että onnistuit sanottamaan mun ajatukset. Eli nyt sellainen tuntuma syntyy, että ihmiset jo ajattelee toisin kuin mitä se on se, mitä munkin telkkarista tulee, kun mä sen avaan. Että ne haluaisi jotain niin kuin avarampaa keskustelua ja pikkasen niin kuin sellaista sivistyksen sävyistä ulostulemista, eikä pelkästään semmoista kovin niin kuin kapeata edistysihanteen esille tuontia. Mutta jotenkin niin kuin kutkuttavan kiinnostavassa ajassa tässä ollaan. Kiitos. Tässä semmoinen käytännön asia tuli huomattua, että meillä on kuva menossa tuonne Joensuuhun ja muualle, että siinä mielessä puhujien hyvä olla tulla edessä, että pyydän kyllä loppukeskustelua ajaksi sinne. Oliko vielä kysymyksiä siellä? Niin tästä ruoan terveydestä ja ekologisuudesta. Että kun nyt on täällä hirveästi korostettu maidon hiilineutraaliutta tai että ollaan menossa siihen suuntaan, niin mikä on sun näkökulma tähän, että jos niin kuin vertaillaan just näitä kasvipohjaisia vaihtoehtoja ja sitten niin kuin maidon tuotantoa, naudanlihan tuotantoa, kun ne on tosi eri päissä, että onko se oikeasti menossa ekologisempaan suuntaan vai onko tämä enemmän mainostamista? Siis maidon tuotantoko on menossa ekologisempaan suuntaan, niinkö tarkoitit? Joo, mä en tosiaan tästä puolesta tiedä ollenkaan, että siihen mä en pysty vastaamaan, että siinä on ihan eri tutkijat. Mutta tosiaan sieltä ravitsemussuosituksesta löytyy se, mitä silloin 2013 tehtiin, ja siellä on se sen hetkinen näkemys. Ja nyt, niin kuin olet julkisestakin keskustelusta huomannut, niin tässä ei ehkä ihan semmoista yhtenäistä näkemystä näytä alan tutkijoillakaan tällä hetkellä olevan, ja tuntuu vaikuttavan niin kuin se, että laiduntaako ne lehmät vai onko ne koko ajan jossakin navetassa ja jollain tehoruokinnalla ja niin edespäin. Mutta mä en osaa tosiaan noihin asioihin ottaa tarkemmin kantaa. Kiitos. Oliko siellä vielä kysymys? Itse asiassa tuli niin, että ei ole täydentynyt. Otatko tuosta vielä? Okei. Minun kysymys itse asiassa tuli tässä, että miten me saadaan tätä tietoa paremmin ylipäätään levitettyä oikeastaan kaikkienkin teidän asiantuntijoiden
ihanaa tietoa, mitä tänään kuultiin, mutta ennen kaikkea mä ajattelen tätä Arton tutkimusalaa, joka vaikuttaa minusta myös siihen, että nuoria ahdistaa tämä meidän 40-50-lukulaisten elämäntapa. Ja juuri ahdistaa, kun ne on oivaltaneet tämän, mitä Arto tutkit, mutta että se ei pääse esille. Et sen on omistakin nuorista ymmärtänyt. Että miten nimenomaan tämä tieto ensinnäkin saataisiin niin kuin leviämään muidenkin kuin tutkijoiden ja opiskelijoiden ja valveutuneiden ihmisten arkeen. Ja se vielä niin kuin poliitikkojenkin päätökseen, että ei vaan pelkkiä julkilausumia, strategioita. Kuopion kaupunki on muistaakseni julistautunut hyvinvointi, onko se yksi otsikko meidän yläpuolella. Miten se näkyy meillä? Et miten saataisiin tosiaan paremmin jalkautettua ja ehkä nopeamminkin kuin mitä nyt se on menossa, vaikka merkkejä on tätä samaa. Ottamalla puheeksi. Siinä on iso voima. Sosiaaliselle yhteisölle on tyypillistä, että kun siellä jotain otetaan puheeksi, niin se alkaa toteutumaan. Se saa sijaa siinä yhteisössä. Mitä intohimoisemmin jostain puhutaan, sen enemmän se muodostuu todellisuudeksi. Tämä on sosiaalista konstruktiota ja koko olevainen tai meidän tulkinta siitä. Ja se muuttuu, jos me otetaan puheeksi erilaisia asioita. Että siinä on iso voima. Et otetaan vaan puheeksi, siitä se lähtee leviämään. Me Too-kampanja. Yksi tyyppi totesi, että pikkasen nyt harmittaa tämä asia. Eikä ihan pikkasenkaan. Yksi tyyppi alkoi ottamaan puheeksi. Ja nyt kun meillä on globaali kudelma, verkottunut maailma, vuodessa koko planeetta kääntyi eri asentoon. Huikeeta. Ei tämä ollut mahdollista aikaisemmin. Et niin kun otetaan vaan puheeksi hyviä asioita ja siitä se lähtee. Kiitos. Onko vielä akuutteja kysymyksiä? Matti. Yliopistothan ovat olleet kautta historia tällaisia yhteiskunnan promoottoreja, ja sieltä aina lähtee kaikki uudet ajatukset. Ja nyt kun mä mietin mun omaa aikaani yliopistolla, niin täällä on oikeastaan nyt ihan viime vuosina menty siihen, mikä muualla yhteiskunnassa on ollut läsnä jo pidemmän aikaa, eli raha ratkaisee kaiken ja yhä enemmän ja enemmän. Et tavallaan ollaan siinä, jonka sä Arto kuvasit siinä tilanteessa, että näitä määrällisiä kriteereitä halutaan lisää, meille ei ole tarpeeksi rahaa. Mikäs olisi sun neuvo tähän yliopiston tämänhetkiseen tilanteeseen? Voidaanko me jatkaa tällä laivalla vai tarvitaanko me jotain uudenlaista ja mitä se voisi olla?